Niin mun piti itten laittaa siihen, mutta mä olinkin valinnut sut. Eiku, vieras oli siinä eka. No! No, sä pääsit tohon sarkentikkyys. Jee! Sä tykkäät säädä niitä konvoita. Mitä tänne sarkentikkyys? Se saa niitä konvoita säädettyä ja laitettua eikö niitä tehdas. Eikö? Mitä? Ei. Ai jaa, no sitten. Se on ihan kringi. Kringi. Mut jos sä vieras meidän opottaa jotain tankkia taas, niin kannattaa varmaan se engineeri ottaa sit. Eikö se ole ottanut? Eikö se on platoon liiderinä? Pysy siitä on, mikä se oli, High Commandin kautta ottamaan jotain tukijoukkuja itselleni. Auttaisi joka. Niin pystyt, mutta... Niin. Et pysty korjaamaan tankkeja. Hei Sieni, onko Aksu laittanut niitä uusia kamoja tähän? Mitä uusia kamoja? Onko se tavaroita? Mä lähetin sille listeen, että onko se sanonut, että iltapäivällä laittaa, mutta onko se sanonut? Mitä sä oot laittanut sille? Ei se ole mitään maininnut ainakaan. No niin, se ei kyllä mullekaan sanonut, että se on laittanut, että kun se sanoi, että se, mä aamulla niin sille laittoin, ja sitten sanoi, että iltapäivällä ehkä laittaa ne, kun en ole kiirettä kato ollut. Mutta mitä sä sitten olit laittanut? No, niitä sun mörssäreitä, kun sä halusit niitä, niin. Mitä mun mörssäreitä? Mitä mörssäreitä mä oon halunnut? Sä sanoit, että sä haluat niitä kasauttavia pikku mörssäreitä. Mortareita vai? Niin. Niitä 80 millisiä. Niin. Joo. Joo, ei sun maininnut mitään, mutta katsotaan. Katsotaan, jos ne on sanonut. Sitten se sanoi myös, että sä pystyt myös lisäämään, jos sä tarvitset. jos mä osaan muokata sitä missua, niin joo, pystyn. No, osaat sä muokata sitä, jos sä lähetät mulle sen kustomitiedostoja. En mä, ei mulla haju. Kyllä mä sen sieltä servolta siis saan. Joo, mä voin muokata sen koodin ja sitten saa laittaa sen takaisin. Siis mitä, onko meillä mortareita? Ei kun siis, Pate oli pyytänyt niitä Aksulta, ei ole tietoa, onko niitä lisätty. Kohta se selvii. Mut kyllähän sitten, ei kun niin se menisi kyllä siis saamiseksi, jos Zeuxel ostas, niin sanotusti ostas. Joo, ei semmoista. Ei sellaista. Pois se meistä. Emme siissaa ikinä. Niin. Mitäs me nyt ollaan sitten menossa? Braavolla vai? Braavolle. Hä? Mä ainakin menen Braavolle. Sama. Mietin, että pitäisikö sieltä valtaa Gorkka ja sitten toi radiotorni. Niin joo, kun molemmat Gorkka paikan menetettiin viime kerralla. Niin. Tai molemmat radiotornit. Jesus. Niin. Aivan, joo. Joo, mennään vaan peliin, josta sit Braavolla. Ei oo lisännyt kamoin. Ihan gei. Täällä pelillä kestää kummallisen kauan ladat. Niin kuin näitä niin tekstuureja. Mitä? Mä luulin vaihtaneeni tosta tuon. Vaihtaneeni. Saman näköisiä kavereita. Niin joo. Defaultti naamulla. Niin Petri, haluatko sä tehdä itse alusta asti vai haluatko sä kopsata multa ja sitten muuttaa jos haluat? Kaikilta muilta paitsi Raudolta. Mitä sä sanoit? Okei. Okay. Ootas... Multa saa ihan perus. Rason Raifa... Toi, nyt on valkattu. Toi sieni. Kopioi sieni. Että arsenaalin valikosta toi sinalla reunasta saa valit ketä pelaajaa, minkä loadoutin. Sit sä voit tallentaa se itelle siellä loadouteissa. Mikähän vitun kamo tuo on? Oh my god, it's beautiful, I love se on, it. Se on kivinen ja kamo nyt. Kävi tuon saatana vauhtiraidat kyljessä. Joo, tämä se oli, minkä mä taisin nähdä. Ainakin tunnistaa. Pystytkö sä vaihtaa kans ton Demarisen toisen tuolla? Missäs?
voisi kanssa ottaa tuon, mutta RPG-ryhmä. Niin, jos sä haluat personalisoida sitä, niin siitä voi kypärää voi vaihtaa ja naamari tai mitä kasvo suojausvarustusta. Joo. Ne on aika tota välinpitämättömät LMG jäbä. Hei hei, mitä teille kuuluu? Hei. Hei. Missä sä ropelit pyöri? Oh great guru of the hind. What wisdom do you have for us today? Tää näyttää sitä just videopeleissä, et kuolenko mä siihen, jos mä hyppään helikopterin roottoreihin? Polttaaks toi nuotio, jos mä menen seisoo siihen? Missä ropelit pyöri? Mä en näe sitä itse. Haluanko mä tietää? No nyt on taika voi. Toi miten kokeilu. Niin kokeilu käy. Onko se vieläkin siellä? Kuvaa ulos sieltä helikopterista. Hähä! Nyt se kuoli. Vittu mikä ragdolli. Asioita. Eli se oli objekti, mikä on tässä. Laita se moottori pois. Help. Mun pitää. Tää paikkaa jalkaa. Kuinka monta tähän maa? Eissi valikosta selvii. Joo, mä yritän, kun mä palaan pää. Pää vielä laitan niihin osa. Mä laitan morfiinia. 8 pässen kyllä. Kukas meidän medikki nyt sit oli? Petri. Okei. Okay. Juu, mä en antanut sille medikki-loadouttia, että se varmaan muokkailee sitä siellä. Ei Leija ole ilmaantunut helikopterin. Oi on nyt. No, mullakin se leijailee, mutta antaa leijailla. Ei se räjähdy. On räjähtänyt ainakaan vielä. Mahtuu 8 sisälle tohon joo. Sillähän pääsee insertioni ja sitten tekemään kyllä. On se jotain melkein sharpshooter. Popantti tehdä ollenkaan. Mua kyllä harmittaa, kun meillä ei saatavilla mitään kovempaa snipua kuin joku SVD. T5000. No, oliko se 338 vai 308? 308, kai. No tää T5000 ne käyttää 338. No niin, kyllähän se on aika kovaa kaliberia. Hetkinen, mitä... Kuka nää on rakentanut nää betonijutut? No, suojana sitten. Ree, ne on väärinpäin. Ree. Ne onkin muuta. Ree. Mitä, kuuluuko se juttu olemaan ollut? Se tassu kuuluu olla jo sisäpuolella, että se ei kaadu sisäänpäin niin helposti. Ai jaa. Jos sillä immersio ajattelee. Jaa. No kyllä nyt pitää kaikki tehdä uusiksi. Ree. Zeus voi... Zeus pystyy valittamaan nää kaikki ja kääntää ne toisinpäin. Ja on siis vai... Ei, koska se voi niinku olla 90 astetta sivussa sikkoa. Ei puikki? Ole kauhean iso kaliberinen ääni kyllä. Juu, siis tässä pelissä nuo kaliberiäänet ei oo mitenkään loistavia. IDR-ssas vaan käyttöön. Sit lähtee juu. Ääntä. Äänimori auttaa kyllä. No, mulla on se JRS-ssä siitä. Ei vaan mustakaan kuulosta kyllä kauhean ihmeellisen. Siis jostain syystä siitä ei kuulu nyt ampumisääni lainkaan. Mulla kuuluu. Kuul pelkästään sen napsaus, kun se luoti menee. Kuunnelkaas tätä ja antakaa kivestä, ne laskeutuu. Mistä toi, mistä valitsi noi granaatit tähän? Siellä
F111. Jaa, juu, siihen. Eikö se ole siellä sekondarin magasiinissa? Ja sit sun tarvitsee joku uniformu, vesti tai backpackiin tuo. Mutta toi on kyllä lamppu. Joo, se on lamppu. Mä vaan haluaisin nähdä, että onks mulla net nyt. Tos aseeseen ja kronaatin heitto. Eikä siihen... Eikö se oo? Eikö se flashlight? Se on lamppu. Se on lamppu, ei pitää. Tää on semmonen aseesalukki peräisen GP27. Mä katsoin koko ajan, että se on. 25. Miks mä sanon 27? Oh man. Jos sä saat siihen, siihen vähintään laaserin, niin kantsi ottaa. No nyt siinä on granaati heti. Joo. Kävelit sit mun yli. Aika kylmää toimintaa. Mä koitan se, että sun päälläs. En mä usko, että sä pystyt. Sit voi olla montaa mieltä. No kyllä sä saat koittaa, mutta en usko, että on näin. Siihen vaan pystyy menemään. Onko mä nyt täällä seistä sen päällä? Joo. Mission success. Aina jos tunnikranaatte. Niin, mitä mahtaa ne tunnikranaatit tehdä muuta kuin pistää kuuroksia sokasta. No ei se varmaan potteihin toimi edes. Se voi ei olla. Näin. Mitäs tuo AA-rekka nyt tekee? Siirtää. Ei vaihtaa sijaintia. Onko meillä kaksi noita ilmoittanut rekkoja vai? On näköjään. Jees. Kato, et sulla on Mikrodagiri ja IR-strobe. Mitä niillä IR-strobeilta tekee? No se on semmonen tuo Night Visionissa näkyvä valo, et... Aa, joo. Sen saa lyötyä olkapäähän kiinni ja se vilkuttaa sitä valoa sit yönä, jos se tulee muillekin. Mm. Se saa myös tankkiä kiinni. Joo, niin. Ajoneuvoihin voi latkaista kanssa. Joo. Niin joo, siitä puheelle mä voisin kyllä kärrätä kaksi. Just, että voi pistää ajoneuvoon kiinni. Kokeillaanko toimiksi toi laserdesignaattori helikopteri kanssa? Onks meillä se laserdesignaattori nyt? Pitäis olla. Juu, on siellä oli ainakin aikaisemmin. Ai niin, mulla on se tässä vitun loadoutissakin, niinku tuo repussa. Tai piti olla. Tää vitun arsenaali tykkää poistaa sen multa. Aina. Pystyykö tää laserdesignaattoria käyttää rangefinderin? Joo, se designeittaa samat ja sulla sitä rangea. Okei, no sit mä voinhan tähän sen. Jostain syystä kiikarit on semmonen, mitä toi arsenaali ei vaan suostu tallentaa inventoriin, että se poistaa näin. Saattaa riippua mikä kiikari. Joo, toi... Onks sulla tossa ohjuksiakin jotain, mikä lukittu laseriin? I have no fucking clue. Siit vaan googlettamaan niitten ohjusten nimi. Tää on ihan kiitettävä painolaste taas, 40 kiloa. 41. Joo, nää on tyhjää. Toi... Ammusakka tähän vielä.
Nyt sain mäkin. Oli, pois vielä. Niin, millä me ollaan menossa ja mihin me ollaan menossa ja kuinka paljon me ollaan menossa? Ja... meidän Nikä päättäjät vielä miettii ilmeisesti. Ja itse asiassa mä otan ammokarrieri taas. Mm-hmm. Ehkä siitä on enemmän hyötyä kuin tästä 40 kilo epäkäytännöllisestä aseen raudaamisesta. Oho, entrancing tool. Oh my. Jollain paljon AK-lippaita kannossa. Mulla. Paljon sulla? 24. Mä oon ammokarrieri. Okei, okay, mä otan vaan 3. Make them count. No siis, yes. Mä suosittelen pitää vähintään 7, niin on sitten edes... Vittu kun ei mahu mihinkään. Vielä mä luovun. No... Tää reppu. Otan niin, kyllä joo. Juu, ei kun ei, kun niin, kun sulla on tuo bagi vai? Niin, ihan laillinen se, reppu. Joku sun, joo, kun sun ei tarvitse näyttää medikiltä. Halusin larppaa. No, kyllä larppaamis pitää vähän täällä harrastaa. Mutta onhan siellä semmonen vestikin, että siinä on tämä medikpäki kyljessä, mutta sitten saa myös repunkin. Että ei tarvi ottaa sitä medikreppua, vaan se tulee tämän vestin mukaan. Näyttää vähän paremmalta. Täällä on kauhean vähän tässä näitä vaihtoehtoja. Joo, se Ali, se on pet, niistä paras. Pet, mikä Ali? Ali, se backpack. No eikä on, se on isoin, mutta ei se tarkoita, että se on paras, kun se painaa itsessään ja hedelmistä. Joo, että se on vaan niinku oikein spesiaali rooleissa, niin se on niinku ihan käytännöllinen sillä. Mikä teillä? No mulla on kans toi jäli se, että mä saan kannettua porukalla ammuksia just. Mulla on tää Spetsnatsi ainakin mun medikki loadoutis, et... Joo, mä otin kanssa. Siihen mahtuu ihan hyvin. Vähän saliini lisää. Mä olin kans pakko ottaa toi grippi pois tästä aseesta, että tää pitää tätä tollai tyylikkäämmin. Nyt on panoksia ja kaikkea, mä oon ready. Eiku mitä vittua? Se välillä bukaa, se ei aina ota. Se reloadaa se loadoutti niistä. Tai sitten kun vaihtaa asetta silleen kunnolla, niin kun, että sulla on niin sinko mukana. Nyt on tyylikästä. Sulla on saihti alle. Kättähtäin. Siis, en mä tarvi semmosia tämmöteillä jumalte aseessa, ei tarvi mitään tähtäimiä. Joo, Pate on meijä sinko. Joo, jos sen näkee tosta, kun mulla on tommonen etteri tässä. Mikä niitten nimi on? Ne perustuu kaikki oikein elämä on, jos siitä on mikin perästä yhtyä ainakin. Ei, kun se, me mennattiin testaa, että toimiks toi ton Hindin ohjukset laserdesignaattorin kaa, että pystyis se tohon kohteita. Kohteita tota osoittaa. Ei olisi ilmatorjuntavaaraa, kun tota voisi parin kilometrin päästä lentää sillä. Tai leiju se jossain, vaan odottelee sitä kohteet tulee. En tajua, miksen mä pääsin siihen Configure Pylons-valikkoon. Varmaan kun tää ei virallisesti on meidän, vai onks tää meidän kopteri, niinku virallisesti? Tää on ainakaan meidän ostettu, tää on vaan pöllitty tuolta pellolta. Niin, se voi olla se itse kiinni, ettei se toimi sit kuin Commanderilta yli.
Mä vaihdoin falankon ja falankon pitäisi olla laserohjattu. Okei. Okay. No missä vitussa se on? Siis se pitää, aina kun vaihdat pailoneen, niin sun pitää re-armaa se. Pelääkö tuolla helikopterin luo? Onko meillä sitä medikkiä nyt, missä? Täällä. Onko sulla personal aid kitti? Ei varmaan oo. Joo, laita semmonen. Niin ne oli jo kiinni alun perinkin näköjään. Joo. Joo, toi haluuks sä testaa sit? Yks semmonen riittää, se ei kulu. Mm. Painkoja välttämäks, mä otan noin ikaks muuta pois. Nyt tuo. Niin, voiko sä laittaa muuhun semmosen? Mä siirrän tota vähän kauemmaks tätä ammorekkaa, niin ei osu propelleihin. Varokas vähän sit, kun kopteri lähtee ilmaan. Mitä sulla kävi? Aha, mitä mulla kävi? No mä olin siinä kopterin pää. Aa. Thanks. Jotain poliisia. Lentäjiä. No lentäjiä. Toinen ei oo kauhean hyvä lentäjä. Hänellä on varmaan jotain... Tarkistitko sä muuten vieras, että toi... Ampuuks pilottinen vai tykkimies? Kyllä se selvii. Meinaanko sulla jos siinä... Vai... Vittu. Tulee jos siinä tykkimies vielä, niin... No nyt on. Siihen mennyt liitytään. Menkää loput tuolla kasilla sit toi... Ja kartassa näkyy merkki mihin rekat viedään. Kiertäkää sieltä viivan mukaan ihan sieltä niinku pohjoisen kautta. Ei oteta tota respawnia. Meni jo. Ja selvä. Toi laser designatori on osoitettuna tonne mäkeen tos niinku westipuolella fobiin. Okei, okay, oikealla nopea. Onks se kuin lähellä se? No kohtuu lähellä. Kerkiä sinne mennä. Neliviisi. Mä käyn opea hiisoi. Juu. Niin, onko kaikki kyysen? Aikalaan. Ei oo kaikki samassa skuorissa kuin myöskään, no joo. No ei, sieni hemmoa sitten vaan. Joo. Näkyyks laseri? Näkyy kohde. Joo, se on just siihen. Se on siihen kaks. Joo, mä liikutinkin sitä vähän, niin se seurasi sitä ohjusta. Se ohjus. Toimii. Toimii. Hieno juttu. Muist varoa sit puita. Joo. Laskeuduks auttaa niitä muitakin ohjuksiin? Mielellään. Se on tuolla iisti puolelle betonien vieressä rearmirikko. Se kannattaa aina ajaa siihen kopterin viereen eikä toisinpäin. Sanoksä jukusi, kun sulla on se respawni siellä? Jes, Olli lollaan. Kaivaa poteroita. Helousta. Kaivetaanpas kuule potero perkele. Laitaan sitten hieno potero. Aika big trench. Kyllä se vehicle trenchi, niin se on ihan hienon näköinen. Mikä trenchi tää on? A big trench. Big trench.
Mä oon tykännyt laittaa tuolle respawnille vehicle trenchin suojaksi, ettei tässä oikeastaan tarvi. Juina on muuten joku mun squadista. Errit. Oliko se Pedrokin sieltä? Joo. Säkin voisit juonita squadia. Sieltä hiirirullaista KP player menu. Joo. Ja mun nimeä painat siellä. Yes. Jeps. Joo, lähdetään vähän chiikailemaan meininkiä. Me jakaudummeko me väreihin? Oliks meillä LMG? Mä vaihdoin ammukarrieriin. Okei, eli ei oo LMGtä. Kukas Petri oli meidän medikki? Joo. Sit vois... Juku ja Petri vois olla taas yksi pari. Olitko väri itte? Sen värin saa vaihdettu sieltä self-interactissa kanssa. Joo, mä huomaan. Joo. Ollaan vihreät. Okei. Okay. Se on meidän politiikka. Sitten. Mikäs mursu? Onks mursu ei. Ja rautis ihan perus? Mä en kannata vihreitä. Ootteks te ihan perus tota, riflemäneen vai? Joo. Onko se LMG? Saatte vaihtaa LMG ja LMG-karrieri, jos haluatte, mutta voitte olla ihan tommosiakin tommattia. Joo. Ette vissi haluu vaihtaa toi. Oletetaan niin. Mä en tajuu noita squad-ikoneita tossa Shacktech-hudissa, kun se välillä näyttää, että niin nytkin näyttää, että Pate ja Mursu... Ei kun niin joo, te Mursullakin jo kertasinko aivan. Toi... Joo, Mursu ja Rautis varmaan sit punaiseksi ja... Mä en olla Patekaan vaikka siniset sit. Onks... Mursulla vielä jotain arsenaalis vai? Nää. Tai vaan, että olisiko tähän saanut ton valo-laseryhdistelmän, mutta ei. Okay. Pitäis saar. Eri ase, mennään. Niin kai. pistä sitten punaiseksi. Mitäs se helikopteri muuten otteli duunailla? Onko se vaan laser-designaattorin päässä siellä? Ei tarvi kuulla. Ei se varmaan tekee jotain, mikä estää radion käyttämisen. Niin sekin vielä. Mä tuun täällä vähän hänneli, jos katsotte kuulaa kalloon. Mm-hmm. Se on hyvä, että meidän ylikomentaja Jumalamme menee edeltä. That's my style. That's the way I roll. Ja käytä sekin vielä, että mä oon vielä tarkkaampuja. No niin, menkääs punainen ja vihreä edeltä. Sure, send the support staff in the front lines, sure. Support, kaikki on vähän semmoista erikoisrukka. Super special soldiers. Tyhmä räämä. No, kukaan ei halua olla se tyhmä tykkimies. Pitää olla jotain. Klierataan näitä taloja sitten vähän kanssa. Pääseekö siitä sisään? Tavallaan se ovi. Ettei sillä alueella kyllä vielä. Ei niin, mutta sen verran tota agroa, että saattaa olla vähän. Joo, ei. Toiselta voi varmaan pääsee. Toi yksi etu on ylkyttää jotain ikkunaa, seinää. Kuka mitä? Ai. Toi nylkyttelee noita ladoseiniä. Mitä, kai ne kokeilla, että pääsee. Jokainen vähänkin avoimissa on vähän lasisiruja. Vittu, me kuollaan tänään. Useasti. Ja kivuliaasti. Mm.
Fist bump. Fist bump. Kattelkaa sitten tuolla Southwestissä olevalle kukkulalle, että siellä voi olla jo porukkaa tarkkaampujia tai jotain muut vastaavaa. Niin ja siitä modilistasta muuten upu kokonaan toi Shack Tag Hoodie. Mm. Pitäisikö se vaan lyödä siihen, vaikka se on vaan pahattuna huri? Se on niin pieni lyödä. Ja hyödyllinen. Ah! Ah! Osuks? Osuks. Ei. Mutta mietin vaan, että mistä päin ammuttiin. Tuolta jossakin Southwestissä kuuluu paukit. Niitä voi sit kiertää kans tosta suunnassa. Tai tullut tuolta. Sektori 3 etelälaidaan näkyy jalkaväkeä. Mä oon sit tässä ladossa, tässä valkoisessa ladossa täällä kakkoskerroksessa. Siellä mäes käppäilee siviili. Onko se Pate jossain tässä? Mä oon täällä. Mites Group 6? Täällähän me pääräiskittää. Pienä osu. Ei. Aivanko? Jostain aika läheltä ne on mukaan. Ne mä ammuskelen täältä ladosta. Onko se on mukaan ikkuna siellä? Joo, tää on tämmönen pieni niinku päämentävä reikä. Se on täydellinen snipulla. Ootteko sä aloittanut hyökkäyksen jo? Kyllä me täällä vähän räiskitään jo. Ei mitään ajoneuvoa näkynyt. Täällä. Miten ampuu koko ajan mua, mutta ei oo tää, tää on niin pieni kohta. Pieni maassa. Missä sieni on? Se on tuolla yläkerrassa ikkunassa. Päähän osuut. Ihan tos lähellä. Niillä on teknikaali siellä. Missä siellä? Mä näin sen tuossa mäessä viimeks, mut se meni talon tai piiloon, niin en mä näin enää. Missä ilmansuunnassa korkasta? Southwest. Joo, me tarvittiin ampua sitä. Saattaa olla maassa. You find a normal heart rate, bla bla bla, piikki. Ampua. Hello! Hello! Totta kai ne päähän on se, kun pää on ainoa, mikä tos näkyy. Right this rain. Mikäs kaikkien status on? Rauttis tässä kulmalla.
se oli tossa 20 metrin päässä meidän ladosta. Tois pusikoissa oli vielä. Toi... Tää on aika hyvä asema, niin ei tosta oikein kannattaa lähteä liikkumaankaan. Siinä mielessä. Kaikki muu. Ilmavoimia tehdä hommat ja mennään sit ottaa... Ootaks se sen päätien lähellä? Jos sä näet kartasta, missä sektori 2 on, me ollaan sektori 2 niinku about keskiosassa. Selvä. Ketään ei oo päätiellä. Ei oo ketään meistä päätiellä. Tuli vapaa. Joo, kyllä napsii, mut kettä ei näy. Oo. Mä sai se. Tuota, ei näe päin. Tuosta kuvien päin. Ollaan smoken kohdalla. Mä merkkaan vihu sijainti ja punaisella smokella. Nyt siellä on jätkiä, jos katot. Mhm. Näkyy. Hienoo. Kaksi jätkää putos. Aha. Oi ei. Sä voisit vähän kattella, Ootappa. Meillä on tässä ympärillä koko ajan porukkaa. Voisit vähän kattella tuonne meidän iisti puolikaupunkiin, että jos sieltä tulee noita vahvistuksia, niin... Niin ympärillä. Kato karttaa. No kyllä, no siis se vaan näyttää tämän sektorin, että missä on porukka. Se tarkoittaa sitä, että meidän ihan koko ympärillä on porukka, kun se on siis tuossa on punaista neliö koko tämä alue. Mut se Korkan keskusta on niinku kaikki ne kolme osaa. Kaikki ne kolme osaa siitä neliö. Kaikki ne kolme eri neliöä, niin ne on kaikki tuolla Korkan keskustassa. Ja ne ulottuu sinne asti, että ne saattaa olla siinä ympäri keskustaa vaan kaikki. Ja ne neljät menee silti punaisiksi kaikki. Hmm. Maybe. Vaatii vähän analysointia. Punainen vihreä voisi edetä tuohon Southwestissa olevalle seuraavalle talolle. Wait. Niin. Mä puhuin noille toiselle tyypille. Me lähdetään etenemään pikkuhiljaa tuohon päätien suuntaan. Oletko sen ladon vieressä? Ladolta lähdetään etenemään siihen päätielle päin, joo. Wow, wow! Mä näen teidät. Southeast tai Southeastist. Au! Täytyy vähän paikka. Dödi. Päästiin talolla. Heidet. Vihreä talolla kans. Vedetään siellä kans. Hmm? Mä menen ja vihollisen. Mulla on se. Tos. Se, että mä pääsen sinne. Dragon. Saa sen kuten. Pystyköhän sä hoitaa itse sinun, kun joku dragää sua? Ei siinä pysty tekemään mitään. Joo. Mulla kun kattelee. Oho, ihan vieressä, jossain. Mä menen tohon... Mä ammuin tosta talosta kaksi tyyppiä sitten, niin siellä saattaa olla vielä lisää. Toivottavasti tää säiliö ei räjähdä. Tossa näkyy jotain pikku
liikettä tossa. Nois pusikois meist westiin, vähän nordwestiin. Ja mä asettelen. Joo, okei. Okay. Yksi tippu. Punainen voisi edetä tuonne tota, southwestin puolelle tuohon pieneen taloon. Ammu granaatin vielä sinne, jos siellä on koko. Joo, mistä vaan. Ja mikä tuo? Toi talo tossa. Okay. Siellä oli, mä ammuin 2 sieltä sisältä, kun siellä saattaa olla vielä. Voihan granaatin vielä. Jos saat ikkunasta, niin. Mursu, siirry vähän. Mihin sä oot menossa? Niinku toi Petri ampui sun takaas vaan granaatti. Joo, tulee! Au! Mursu maas! Pitkällä etenee vihreällä kaksikerroksisella talolla mäen päällä. Au! Vestis. Vai vittu, noi molemmat on maassa. Tuulee sieltä tänne päin. Hyvä smoke. Mä voin koittaa käydä hakemaan. Mennään meidän Jukun kaa, et Petri ei kuole ainakaan. Sieni maassa. Ah, mä näinkin sen jätkän. Putos. Taas on suma. Bug. Päättäisitkö tuolla tuota? Mä käyn hakemaan vielä tuolta toisen. Jos sulla on päätä grana savui, niin hei tässä vaiheessa tohon. Joo. Rakeepan takia äkkiä vaan tuohon yhteen kohtaan, että mä voin kuivi. Vittu. Oo, snippeti, snapsi ja 2 tyyppiä, mitkä kattoo tuolta. Mä laitan tähän kaveriin vaan kiristys sitä, että. Joo. Näköjään mä vähän pandakoinkin tätä. Siihen ei ainakaan vuoro enää, että sen verran hyvässä tilanteessa. Tällä ei ole kaksi jäpää. Tällä ei ole pulssia. Ei edes sanoo tänne, että niillä on selkeä tänne. Onks sienellä pulssia vielä? Ei oo sienellä vissiin pulssia, mutta se ei ainakaan voi. Täältä oli pulssi takas. Mä heitän vielä epi. Joo, mä pistän CPR-rautaan. CPR-sien. Pist vaan verta valumaan. Laita saliineet on. Juu, niin saliiniin. Joo. Mikä se on tilanne? Näkössä. Rauta on maas ja sieni on maas. Tälläkin tuli pulssi takas. Aiheta epi. Okei. Okay. Heitä raudalle tuota käden paikkaa.
piikin. Mikä se rautan tilanne? Tarvii sitä verta. Ei tuo efiferi, niin ei näkyykö toimi, jos on lost a lot of blood. Pitää olla some blood, niin sitten se... Some blood vähintään jo. Tai korkeintaan. Manna vielä yhden salin ennen tuolla. Sille valuu jo melkein litra. Joo. Missäs päin näkyy ylössi? Tuossa. Tuolta alalla. Oho. Nyt sitten litran lisää. Tippu. Nyt ei oo pulssi enää. Vittu. Oliko sulla pulssi? Oli sillä pulssi äsken. No. Kun joku antaa CPR, niin silloin se saattaa näyttää semmosena weak heart ratena. Joo, okay. Se näyttää heikoo sykkeen silloin. Jos sulla näkyy numeroina, niin se on 30. Koska CPR:ssä annetaan 30. Nyt voi antaa piikin, jos haluat antaa. Joo, nyt on. Nyt epipeni. Nyt se on back in action. Welcome back. Ja tosiaan ei saa bleedata eikä olla Samia enempää menettänyt. Okei. Okay. Muuten se epi ei toimi. Jos sä oot kerran ammutaan tietä pitkin, niin toi... Mennään westiin päin tonne seuraavalle talolle sit tältä puolella katuu. No joo. Lähetä ylittään katua. Niin joo, ja mä poistan ton torniketin. No. Onko ne kaukana olevat jätkät vielä siellä, vai ampuu joku ne? Joku ampuu. Onko sulla ruutu sillä? Ei. Muuten mä olen kyllä ihan täydessä kondeksissa. No niin, lähtekää sinne. Eli tonne westiin päin tohon seuraavalle puutalolle tuolla. Siellä on mursoja puolessa välissä, niin menkää vaan. Joo. Jäädään vielä patenkaan tähän vähän. Aattelin, että ATS. Sä pusit talot, mihin te eka piti mennä. Mursumaas. Jukumaas. Mä heräsin. Ah, hyvä. Jaa, Juku heräs. Tarviks sieltä? Mennään tuon taloon, mistä se ampuu. ei mennä sinne, ei yllä tietä. Too dangerous. No huhhuh, mursu otte. Otetaan se mursu pois tästä nyt ensin. Joo. Mä mursukin otti osumaan. Joo, mä kannan tonne suojaan. Mennään siihen ruskealla talolla. Joo. Tää porukka vaan levii. Hyvä nikkeistetty. Ei mitään. Tää kun on medic training. What? What? What's going on? Joo. Joka se näytti, se animaatio näytti siltä, että sä olit niinku tiputtamassa sitä sen muuri yli. Tai aireli. Se vissiin pukatoi enhanced movementin kanssa. Varmaan. Kun normaalisti ei pysty valttaamaan, jos sä kannat jotakin. Se vuotaa torsosta vielä. Joo. Fatal amount. No. Perkele. Mä pistän siltä tonni se menemään. Joo. Mä aloin tossa CPR. Joo. Niin no joo, tossa... yleisesti, jos päähän ammutaan, niin sydän pysähtyy, mutta se kannattaa aina varmistaa, kun siinä ei kerran kauaa mene, varsinkin medikkinä. Joo. Doi, se on nyt paikattu, eli... Hei, muuten helikopteri, pro-tippi. Jos sä vaihdat manual fireen ja käsket botin tähtää johonkin, niin right-clickin kanssa näet, mitä se näkee siitä kamerasta. Hyvä tietää. Onks sul... Pysykö laittaa vielä sovinne? Jos sillä on termaali, pistä tonnine. Joo. Mursul ilmeisesti oli itellään tonnine. Eli manual fire päälle ja käskee tähtää jonnekin. No ei tarvii edes käskee tähtää, mutta jos sä käskee tähtää mihinkään, niin se osataan vaan eteenpäin. Doi, kaskeli. Voit tyyli käskee meitäkin tähtäämään, niin... Pulssi. Haeta ammu, niin voit käyttää sitä kameraa. Weak, joo. En ainakaan vielä saanut sitä päälle. Oletko CPR? Eihän se pulssi ollut vielä.
ihan niinku right click, kun tähtäisit, niinku tähtäisit. Ei näytä se toimiva. Niin no joo, sun varmaan kansi siirtyy tohon toiselle puolelle, kun sä olet näkyvässä. Nyt on yhden kerran sitten. Oho, ei tota. Ei vielä, ei vielä. Silloin ölat. Aja. Eskillä saa peruutettu niitä animaatioita. Joo, mä saan. Joo, annetaan tää 1.2 litraa tästä valuun, niin sit se ruppee olemaan siinä mais. Pulssi. Mistä nyt ampuu niin kova? Normi heart rate. Tuolta... No niin. Ammu tältä sen sään takka. Ei se edes ammuis siinä takaisin, kun mä ammun tästä sen takaisin. Ansi lepi. Mä en kuule sun ampumisääni jostain syystä. Ai hello. Ja siis vielä Anvil sillä morfiini. Joo. Ei, joo, ei, tuolla vihriällä talolla. Joo, niin, juu, anna mennä. Oli vielä mild way. Ihan mäen päällä, niin sen edessä meni joku. Tulee. Joo, kiitos. Pakko sanoa, SVD kuulostaa kyllä ykevämmältä kuin T500. Saanko mäkin hei vähän suolaa itteeni? Jos sä haluut. Mihin sä haluut, että mä menen seuraavaksi face-checkaan? Joo, laatin kohdalla voi pistää 500 se. Mä oon ylpeä siitä, että sieni on alkanut käyttää lihakilpiä. No. Voitte mennä vaikka tohon tarolle seuraavaksi. Okei. Okay. Jossain kohtaa face-checkata haluutte. Niin. Onks tämä jees? Juu, mä oon jees. Jos muuten tarvitte lippaita, niin ottakaa mun repusta. Mä haluaisin ehkä seuraavalle kerralle niin Pemarilla tulla tukemaan. Joo, siellä oli ilmastokintopanssari. Joo. Jalkaväki. Kuitti verran matalaks vaan se. Joo. Mennään sit tohon viereisellä taloon. Joo. Tulee. Mursu osu. Nyt on pro face checkeri kyllä nyt. No jonkun pitää olla. No parempi se sinä kuin minä. Hop. Ne on tuolla. Vähän on kyllä metagiiri. Metagiiri on se, että kun sinä menet vaihin, niin mulle tulee kommentti, että se tietää. Joo. Okei, mä tuun. Ehkä ei sit täskään ollut hyvä idea. Osuik muuhun. Ei. Määräsimme tähän näin oppimaan myös osumaan. Tunne kahtoon niin, että jatkee, että mä katson ehkä tälle puolelle. Ei kyllä näy kettään. Pysy tota sillä kopterilla jossain. Sä voit pysyä jossain 100 metristä yliin, niin se ei varmaan näe sen kukkula yli sua sieltä se panssari. Kova jätkä, kun yhdellä kerralla antaa CPR. Että kova jätkä, kun yhdellä kerralla antaa CPR, kun toinen on radio. Onks siellä joku maassa? On siellä vissi. Klik. Lata. Okei, evakki. Helikopteri vetäydy ihan kunnolla vaan. Se on täällä puolella kukkoa nyt. Pitääkö meidän vetää AT? Ei, meidän tarvii pyrkii tonne southwestiin päin. Nyt toi kopteri on ihan vitun paskana kohta. Vetääkö me joku reikki? Osuu aika pahasti jo. Joo, mä näkyy. Joo, niin näkyykin. Toi liikkuu vielä.
Northwestissä olevassa kaksovisessa ladossa, niin siellä on ainakin tyyppiä sisällä. Mä nyt kyllä kauheena tosta me hoidetaan sitä panssaria. Kiitos. Kauheena haluu mennä tie yliin, kun tuolla on... Saanko sä laasterin siihen sattumuisin? Mihin laastari? Laaseri siihen tankkiin. Ah, joo, toki. Venäläiset. Sieltä. Ei sun tarvi kapata tulla. No hei. Siellä. Koita kerätä itteni sillä aikaa. Mitäs tota... Onks kellään näköyhteisiä panssari? Vaattele mä. Vihreä tiimi. Mulla on huonoja uutisia. Se panssari pahtaa täyttä vauhtia meidän fobia kohti. Pate hoitaa, eikö hoidakin? Ja mun rangeris, no mun designaattoris on patterit loppunäköjään. Mielenkiintoisesti kahdessa minuutissa loppu. Mut hyppääpä johonkin tankkiin, koska se tulee ihan justiin sinne. Southwestissä kaukana, siellä on hemmetist jätkiä. No niin joo. En usko. Joo, Southwestissä liikkuu suoraan niitä jätkiä. Joo, ne kaikki siirtyi nyt vissiin Northwestiin päin. Tai Westiin. Tääkö joku SVD? Joo. Oliko se Tääkö? Nyt meidän lentsikka, mikä tipotti vai? Ei ollut se, tai se pannu. Tääkö hyvä. Tippu yksi, siellä kaksi vielä. Lähtee noin westiin päin juokse, northwestiin. Aikaiseksi muistui. Mä en. Mä voin vaan laittaa pandokeen. No pian pahas kuin toinen pistä. Joo. Vittu tämä. No niin. Loppuuks lippaat? Ei. Pelottaa. Kuuluu semmonen prrrr ja prrrr. Eli mitäs, mihinkäs liikutaan? Saisko vihreä luva käydä clearaamassa tuolta yhden ladon? Onko se lato? Se on siis lato. Tommonen kaksovinen pieni. Joo, mä ammuin sinne yhden. Käykää vaan clearaa. Punainen voisi liikkua tuohon seuraavalle keltaiselle taloon, tuohon suojaamaan vihreitä. On mursu bleedaa sit. Ei mursu, ku ei. Juku vai Petri, kumpi. En ehtinyt kattoo. Et säkin sinne talolle. Kuuluu jostakin Eastistä. Joo, Eastisen ihan tuon. Mikä tää on? Jos mä selviin. Kuka haluais lääkitä? Tuu vaan reilusti tähän. Jugu maas. Täällä on niin huonosti turvaa, ettei oikein tiedä mihin sitä kiskois. Kuka haluais lääkitä mehän? Minä. Ja no ota Jugu estiks, mä en hoida itteni. Onks joku maassa? On joo. Vähän on... Eiku jaa, ei mitään, se onkin sää kun ampuu eikä sua ammuta. Ei oo. Mä en oo täysin varma mitä on muuta, mut mä oletan, että se on sen Inotorita Partsari miehistä. Joku osuu aivoihin. Joo, ei kyllä ammu lähelläkään. Jep. Sitä suuntaan. Joo, vasen käsi kanssa. Joo. Käytä sitä medikaalimenu, älä koita sit ase-interactionin kautta. Okei. Okay. Se on niin klankia ja hidasta, kun siinä tarvitsee 360 astetta säde ympärillä ja sitä harvoin saa. Joo. Joo. Katot vaan sitä päin H ja klikkailet niitä ruumiosia. Eihän sä kiltii. No, mä pistän suhu jalkaan pandake. Toi. Joo, mä otan keskiruumiin. Vasen käsi. Mä katon se pulssi. Niin. No eipä tietenkään. Ei saliinia. Minä otan... heitän granaatin. CPR. Oho, meni aika lyhyeksi. Se oli minä heitän granaatin. Selvä.
Ei siellä kulkee jätkä. Sit kun joku kerkee, niin paikatkaa munkin. Mulla loppuu tarvikkeet. Päätikö se saliin? En laittanut. Pistoli tai... Okei, mä laitan saliin. Sapu PTR. Näköjään. Onks muit maassa? Lähelle. Ei kai. Se hoiteli sen jo. Ihan siitä lähti pulssi. Mä pistän CTR taas. Eikö se tykki liiku? Kyllä, mitä nyt tapahtuu? Peru. Sauman tyttö. Toista. Mursu maas. Missä tää ammutte? No, ne tot näkee tuu meit hakkee, niin mä voin paikata saa mursu. Ja meillä on tossa trintsi edessä. Joo. Näet sun oppi, Mari. Saaks sä siihen lukitus? Vai tarviiks sä se laseri? Kyllä mä saan, jahka se menee pois puitten takaa. Sillä menee lisää. Tosta mursulle 500 ne. Jumala. Mistä päin meitä ammutaan? Jostain southwestista. Southwestin kukkulalta. Kuulostaa siltä, että meillä on myöskin vatsi. Onks muka sun maaspyö? Oo, mä just katon pulssi. Niin. Eipä tietenkään. Mä pistän CPR. Okei. Okay. Mä ei voi hakea joku. Juu, vaadi sen verta, et sit kun se valuu, ja jos se on edelleen muu kuin Sam, niin pistää taas sit 500 se. Southwest mitä? Ei mitään, väärä oli. Joku lainappas niitä ammuksia. Joo, trepusta. No kyllä ampuu päin vähän hatattiin kyllä tässä. Normi pulssi. Ootteks siinä PTR vieressä? Ei. Tuli vapaa PTR sulta. Dankke. Onks sulla joku vihreä? Mulla loppu tonne sen saveen. Joo. Joo. Yleisest kanssiikin niit 500 käyttää, mut jos on menettänyt niinku jättimäisiin määriin, niin sit tonniset on hyvä. joo, pist sille saliinilissä. Mä laitan 500 sovia. Ah. Mä laitoin 500 sovia. Juu. Joo, sit vaan ooteta. Katotaas pulssi. Mulle ei oo mitään mistä hakisin. Normi. Eli sit vaan ooteta. Edelleen ölat. Mutta eiköhän se tällä 500-sella sitten ruppee jo laskemaan. Ei tässä hissotiin lainkaan. Mm-hmm. Sitä varten meitä on täällä enemmän, ettei medikin tartte. Noniin, nyt on Sam. Eli nyt sillä voi... Ootas, mä katon pulssi. Juu, pistä epi. Ja mursu se, kun sä herää, niin poista tuo torniketti. Voi vitun klik klik. Weapon jam. Torni. Katsotaas mitäs kaikkea mulla vielä on. Mulla on 10 epipeneä vielä. Merkattu sektori. Niin on, no sitten ei oo kauheesta hättä. Porukkaa, et sit saattanu mennäkin jo. 4-500 saliin. Joo, ihan hyvin. Mut sit kun nähdetään vihollisen ruumiita, niin niillä on mitkään. Medikin. Personaalitkin, niin niiltä voi ottaa sitten niitä, niin niistä tulee noita komponentteja. Juu, tosi on, mut niistä saa niitä vähemmän hyviä. Onks tossa metsikösketä? Niiltä ei vissii saa saliinia. Mis puolella? Southwest puolella meillä, metsikössä. Meitä ei oo siellä. Selvä.
Wow, mistä? Se on se Southwesti varmaan. Just. Kiitos. Fuck everything in that direction, I guess. Hei, siinä on joku ajoneuvo tiellä. Se oli siviili. Ei anna sitten. Okei, saa ammuksia. Pointti. Toi oli kaunissa. Hei, saanko mä tota saliinia? Mikä sulla on tilanne? Saan mä saliini. Ajo. Kiitos. Niin toi lato oli clear vai? Ei me päässyt sinne asti missään vaiheessa. Ah, okei. Okay. Pate oli vissiin ammukset vähän vähis vai? Mun mielestä se kävi hakemassa sulta jo vai? Ei tässä välissä. Joku meistä kävi silloin vähän aikaisemmin. Kiitos. Mä käyn kyseessä. Niin sulla on saliinit lopussa. Joo, 3 saliinina. Joo. Ei. En. Ja sun tarvitsee varmaan ruveta kanttamaan vähän enemmän niitä. Hei, mä voisin... Wow! Wow, wow, wow! Perkä. Mistä sinne nousuu? Yhdeltäs kulmalla. Southwest. Okei. Okay. Elikkä lähempänä westiä kuin southwestiin. Me voitais Patenkaan mennä hakemaan noi autot lähemmäks, koska mulla on enää vajaa yksi lipas. Ja tota, me voidaan tuoda ne autot yli tähän johonkin, niin saat saliininkin lisää. Tarviiko ne saliinia? Mulla on sala saliinia vielä. Ei, kyllä ne vähän enemmän tarvitsee kuin mitä sulla. Joo, no niin. Petri ja Juku omas. Okei, ei me lähetä vielä sit. Mä heräsin. Ja Juku heräs. Joo, katsotaan ne pärjää sitten kaksen. Tussakin joku vaan taaemmaks jo. Toi käänny ympäri ja päästä irti, niin... Sä voi kääntää niinku itses tänne päin. Ja sit päästä irti. Joo. No joo, se voi ottaa täältä seinän läpi kantoa. Jotain tapahtuu. Ja Petri ei oo kauheen paskas jamas. Siitä, avot. Tuli muuten testattu, että Enhanced Movementin kanssa pystyt, jos sä kannat, niin valtaamaan aina. Mä katon pulssi. Ah, okei. Okay. Mut se näyttää tosi no eipä tietenkään, CPR. Vestis kirkoo aidoin, liikkuu porukkaa, tulee todennäköisesti Nortin puolelta. Last Time Blood ei sitä viedä vertakaan, heitäks mä siihen epi? Ei tosta ihan vielä. Ootas ihan, että mä saan viimeistelty tätä CPR. Sitten katsotaan pulssi. Mistä on mun? Normi, juu, hei tässä on. Joku on maas. Joku. Ei saa tota. Mistä? Northwest. Vittu. Mulla loppuu ammukset ihan justi. Mulla on vielä pari lipasta. Miksi ei sitä nyt saa kantaa? Noniin. Laita epipeni vaan. Okay. Tulee takas. Aina pitää ampua. Perkele! Joo, nyt... Niin, nyt... Joo, mulla on 6 luotia aseessa, nyt mun tarvii lähteä kyllä hakemaan sitä. Pitusimpi. Oho, mä oon aika paskas. Hei, saanko mä vähän metsei? Joo, mä paikkaan kroppaa keskikehoon. Joo, mä laitan kiristyssiteet. Mä tarvitsen morfia jossain kohta. Mä lähettää. Joo. Mistä käden päältä? Siellä kulkee vestissä jätki, ainakin 2 mennyt jo. No nyt me lähetään... Mitä fi... Anteeks, mitä? Mitä tapahtuu? Joku tarvii hei saliinia ja ensiapua. Joo, hem... Menettikö se tajuu tässä? Se sillä lähti juo se kenttä. Mä heitän saliinia. Ja mä laitan CPR. Mä heitän kans saliinia, kun kerran Petri ruppee olemaan finitta. Älä heittämään. Vai oliks se kuinka paljon? 500. Mut se on large... Ai, se on large amount, ei se riitä. Joo.
Joo, tarvii litra vielä. No, nyt se on saanut. Mut hei, nyt me tarvii patenkaan. Me käydään hakemaan se rekka tähän, niin te saatte saliin, niin me saadaan kaikki ammuksia. Southwesti se meni jätkä. Joo, älkää puskeko mihinkään, mihin teitä ei tarvi mennä, niin turvassa. Jos teitä on maassa enemmän kuin yhden, älkää puskeko lainkaan. Mennään pate. Ne on vähän turvan kestäviä ne jätkät, kun ottaa vaikka kuinka monta CT6 kakousten rinta. Lentää jotain. Silloin tossa jalas, missä on torniketti, niin se bleedaa siitä. Joo, kato. Joku tuo lista ei kerro lainkaan, että se bleedaa. Jostain syystä. Varmaan sen takia, että siinä on torniketti. Joo. Kaksi mies lähti liikkuu sektori kakkoselle hakemaan rekkoja lähemmäksi. Selvä. Mä laitan... Southwesti metsä on taas täynnä vihollisia. Mä laitan siihen 500 se. Joo, mä CPR. Joo, oli joo, sinne mä luulen, että muut on nyt... Mä en usko, että se enää siinä vielä on hengissä. Onko mulla saliini vielä? On mulla yksi. Testistäkin yrittää jotain porukkaa iholle. Pemellä pulssi. Juu, hyvä pulssi. Sit vaan odotetaan, että tuo saliini valuu. Hetkinen, pistitkö sä se siihen... Torniketti jalkaa. Kummallista ei valu. Katos pulus. Eikö joo, laitoin. Ota torniketin pois. Joo, mä ajattelin kans. Mut on lippat loppu. Laiko joku tohon mun tilalle? Toki. Täällä, siellä on vestissä kitusporukka. Mä otan siellä... jukulta tota. Täällä on vi... Oh. Vittu et on tarkoja. Noni, juu. Näkyy. Tos. No, vittu! Mä menen tänne toiselle. Mä osuin siihen, mut se ei tippunu. Ne on vähän semmosia vähän. Klik. Meillä on lost a lot of blood. Pystyks mä nyt antaa tuo epipeni? Ei, se täytyy olla okay. Sam. Sam no. Tai ei lainkaan. Okei. Okay. Joo. Joo, jollei se tällä mee Samiin, niin anna yksi. Joo. Aha, näkyy. Kaksi jätkää, toinen tippu, toinen meni puskaa. Ja näkyy. Tippu. Hop. Jää, siviili. Tarvii sitä meiltä vielä. Wow, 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 wow. Mikä vittu? Jää, ja mursumaat. Akustin mursu. Joo, Petri verässä. Joo. Mä kuulen, että meidän rekkaa tulos. Voi olla. Tuossa meni siviilirekka. Mut siitä on jo vähän aikaa. Trackkää se mursu tähän turvaan. Eikä avaa se medikaali ja sitten... Joo, osaan. Dodi. Joo, se on hyvä. Mitä se sitten tarvitsee? Ei mun mielestä mitään lossa, on epipeni vaan. Katsotaan. Ja varmaan pulssi. Varmistetaan pulssi. Voisi se pata tän talon taakse tähän. Juu, normi heart rate, eli epi vaan. No. Doi. Napsiiks se vieläkin sieltä? Mä... Ketä seuraavaksi? Ei mä sain sen joka suhtaa puhu, mutta joku tuolla napsi. Ja mä listein täältä kaksi. Mistä? Ja ei, se on meidän ilmatu... Outwestissä on helvetistä populaa taas. No voi vittu. Jaa juu, mä näen Southwestis. Meni piilo. Mä tartten toises kope. Ja tässä on PTR-kyydissä. Mä oletan, että se ei oo meikkäläisiä. Ei oo ketään meistä PTR-ssä. Aha. Oli sittenkin pitänyt tuhota. Tippu! Joo, ei me pöllitä kulkunen vielä kesken taistelun. Näkyy toinen. Hitto sen lagas.
Click. Oi, oi, mä vedin sitä suoraan päähän varmaan 2 kertaa. No niin, hyvä sitten. Mä niin se vihreä talo taakse. Joo. Rautamiekka perä. Joo. Mä teen toiset retsit vielä tuohon suojaamaan vähän tuolta suunnasta. Joo, mutta varo, että sä klippaat tätä auto. Jätitsin tuolloin vähän. Mä siirrän sitä itse asiassa vähän sitten. Arsenal. Ei tarvi kaivaa trenchiä. Juu. Noniin, teidän vuoro. Joo. Tuu sä Petri mun kans hakemaan lisää tavaraa. What? Joo. Mennään vaan. No, joo, okay. Mennään. Puhti loppu. Kuimmat sulla kaikki näistä niitä 500 asia, kun sä avaat se loadout, tai reloadat se loadouti? Helpoimmalla pääsee, kun sä... Oho. Oh, väärä loadoutti. Vissiinkin. Eikö mä en tiedä, ei vittu. No, mä nahdin tallentaa sen, kun mulla oli... Oi. Hei, Pate, oliko sulla medikki loadattu? On. Joo, lataappa sen, niin toi saa kopioitua sen sulta. Joo. Saat tehdä sen, taas, saat tehdä omanlaisen sit myöhemmin uudestaan. Tosin tuo Paten loadoutti on näköjään dedikoitu medikki, et... Niin? No dedikoitu medikki on tuo. Kolviis, Elastic Bandage 15 epi, 20 morfiini. Siellä on ihan tarpeeksi kaikki. 10 kertaa 500. No mä luulen, että jos sä saat, niin pistää 500 vielä lisää, niin niitä kerran menee. Mä palaan ton. Hei, sä oot easy. Oletteko te pian saanut resupplyattua? Joo, joo, me tapetaan porukkaa täällä vaan samalla. Joo, Jugu bleedaa vähän. Okei. Joo, fiksaa muutenkaan. Mä käyn sit resupplyaa. Tarvitsi se morfiinia? I need a lot of stuff. Ei se. Ei niitä pandake. Mä etän saliini, sun 500. Joo. Joo, saliini se tarttee, mut tän mukaan ei niinku satu. Ei se kyllä pitäisi. Hyvä, ettei satu. Joo. Mä henkisesti sattuu. Puranaa mukaan. Mihin ne oikein puskee tuolla sauhtissa, näkyy kukaan? Tänne menee selustaan, koska niillä on skilli sadassa. Niin... Joo. Aha. Mistä? Ei, wow! Jolo! Ei kun mä muistin justiin, että radioasetukset resettaa. Joo, kato se... This is how you resupply. Suoraan sautis vai? Joo. Annataan vielä sulla odotin uudestaan. Vittu just kun käsi nähti, kun mä säädän ne radioon, niin sitten taas. Mistä sä nyt pinnas? Tää on niinku... Mikä siinä on? Shift ja se, mikä se nyt onkaan. Ykkösen vieressä oleva vasemmalla. Pysyy enää tosta pinnaa. Ai onks meillä 343 käytössä? Mä oon.
just se niinku selvittää. Tuo mettärajas juoksee näin. Ei silmi. Juokse tuon vasemmalla päin. Hello guys. Terve. Kaana kyllä no. Korvia nyt tässä vaiheessa tarvii vaihtaa, kun tietää, että vieras on ainut, joka on kopterissa, niin... Enpä viihti sen takia. Tässä täällä kaiva. Mulla jäi kesken taas silloin ennen kuin lähti hakemaan ammuksia. Pitää viimeistellä mitä on aloittanut. Joo, alkaiskohan tää pikkuhiljaa näytä siltä, että päästään yksi talo eteenpäin. Katsotaan nyt. Yksi talo maksaa aika monta salin päkkiä. Haluatteko te koittaa mennä sinne Northwestiin siihen ladolle? Joo. Katsotaan pääsettekö hengistä. Mä heitän tällä kertaa smokeiakin siihen nyt kun on. Joo. Katsotaan pääsettekö täältä talolta edes pojiesenä kun olette taas maassa. Kyllä varmaan. Älä mustamaalaa tolleen. Don't sink it. Ja vuoro tämä. Witness me. Se kuuluu huuta. Witness me! No meillä spreikäneen on aavis. Clearilt näyttää. Clear. Lato clear. Eikö ne spreinu jotenkin krumiin? Lato clear. What do you have? Joo, nothing interesting. Kaikki tää. Ja siellä on jätkä. Tossa mihin päin? Mursu puuttuu. Näkyykö mursuus ja... Joo, mursu on täällä. Joo. En mä tii... ilmeisesti. I'm digging a big trends. Eiku lyhyen vaan, joo. Miksi mä nyt... Edetäänkö tuon ylämäkeen tarpeen otava? Joo, tuolla tuossa on... Tehdään tähän pienet poteroasemat, eikä... Päästään juokseen takaisin sitten, jos... Tuolta olisi kans varmaan, tai tuossa seuraavassa ladassa porukkaa. Tullaan kans sinne ladolle. Joo, Northwestis. Mä näin ainakin tiellä olevan jätkä. Tos. Se putosi jo aila ensimmäisellä, mutta mä oon hyvät silmät. Tiedät sä mitä tää tilanne kaipaa? Noni, kyykkää sen ylös sieltä. Noni. Oli ärsyttävä. Joo. Sehän käyttäytyi kuin pelaaja. En tiedä soluttautuja. Wow. Miss. Nice shot. Tuleeko se sieltä? Jep. Jumala. Tuleeko se tuolta ikkunasta? Just sieltä tipahti. Okei, okay. Tossa pienestä. Perkele hyvä. Mä muin tän ladon samasta ikkunasta yhden. Niin, tuosta. Oliko sulla joku jotain asiaa? Mitä vittua? Kuka ampuu? En minäkään kuule sitä. Joo, mä katsoin vaan, että racer ei lentää, niin mitään ei kuulu. Täysin hiljasta. Onks toi siviili? Oh. Joo. Mulla on jostain syystä armojen
ääni nyt kyllä kussu tässä lähiaikoina. Joo. Onks teillä kaikki JSR noi RHS? No ei. Tuet kans. Ei oo mitään niitä. Suosittelen. Se selittää sitten. Voi olla. Lupa käydä keräämässä tuota Nordwestissa olevaa taloa, latoa. Sillä on kiire, nyt mennään vaan. Jos pata ei... Oh! Juku maas! Ah! Tää on semmonen tylsä lato, missä ei oo yläkertaa. Mut siellä on vaan luonat, ei mietitään. Kuka tänne ampuu? Lääkintämies tippu siihen nurkalla. Ei lääkintämies. Ah, ei tää on lääkintämies, mutta tippu kumminkin. Tänne. Pate. Mitä? Täällä on kovat tilanteet kohta. Mursumaas. Joo. Tees nuo nyt nuo. Tuu sä Petri paikkaan tätä. Mursumaas, käytän mursuu lihakilpen. Joo. Tautistahan sitä kuului laukauksia. Kaivaa Juku trenchi. Juku, kaiva trenchi. No minähän vittu kaiva. Joo. Kato sit sinne voi joku tulla auttamaankin. Mä tuun. Oh god, I'm coming. You have to come. Joo, toi tuolla Sautisku on tommonen keltainen autotalli, mikä on vähän korkeampi. Ton vihreän talon, vihreän kaksikerroksisen vieressä. Niin siellä on tyyppiä sisällä. Korvat. Onks siellä kaikki hyvin? Joo, kohta. Tarvitteko sitä medikkiä siellä? Ei tarvin. Ai sä tarvit? No, joo. Kyllä mä hittiin tossa ja katso. Tajuttamaan oli ja verta vuodaan ja... Onneks mursu tipahti tohon, niin mä sain siitä vähän lihakilpisuojaa. No, siltä mursu vähän näytikin. Onks tää kaikki hyvin? Ah, joo. Oh. Joo, tota, toi tarvii toi Juku Salini kans. Joo. Ja painaa ah, kyllä hän ei oo sykettä. Sehän voisi tietty laittaa. Kyllä ei. Syke olisi hyvä kyllä. Tässä tänään pelastettu. Okei, okay, mä laitan tän CPRn ja mä lähden tästä pois, koska 5 pelaajaa samassa kolossa on ihan liikaa. Mä menen tonne. Noitakaa se mursu. Joo. Sampler ja... Joo, mä heitän. Joo, mä varmistan pulssi. Normi, eli heitä sillä epi. Joo. Ihan sääli. Sit kun se on stabiili, niin otetaan Pete sit liutaa tätä aitaa pitkin. Punainen joo. Suojaa meitä niin. Tohon suuntaan. Itse asiassa me voidaan kiivetä tän aidan yli. Ei siinä ole mitään järkeä, kun meitä ammutaan tuolta. Joo. Niin, jos me kiivetään, niin me ollaan ilman mitään suojaa. Mennäänkö tuolta? Liutaan aitaa pitkin. Joo. Tarkist muuten lippastilanne. Joo. Kuinka paljon sulla on siinä lippossa? Loistavaa. Tehdään sillä lailla, että mä avaan oven, niin onko sulla ollut high explosive granaatteja? Ei joo. No avaa sä ovi sen. Se oli toi Control G. Joo, siellä sisällä tyyppi. Otan tästä sprinttiä tonne. Mä heitän joku vähän smokea tohon noin.
Mikäs siellä on tilanne toisella puolella? Mikäs se vihreän tilanne? Mä menen katto. Ei tarvi, mä kuulin ääni. Joo. Niin näköjään. Tulee aika lähellä meitä noin osumat. Me clearattiin tää ylhäällä oleva lato. Ei tullu enää. Mä laitan sektori kolmosen aika lailla keskellä nyt. Jeei. Otamme selkyviä. Vestissä näkään jo joku uotsi. Tuli vapaa, jos siinä on tyypit sisällä vielä. Täällä oli kaksi meidän niinku kasin vieressä. Mitä oli? Kaksi antautunutta täällä kasin vieressä, ne oli kiertänyt tän meidän selkää. Aha. Easy GG. Tullu ees hiki. Niin niin. Mikäs nyt on se suunnitelma sitten? No itteli mukaan meillä ei ainakaan mitään vastahyökkäystä ole tulos. Aika paljon noita trendsiä olette tehnyt näköjään. Joo, tää kaupunkitappelu vähän vaati sitä. Jos mä käyn hakeen nyt sen emari. Joo, jos vaihdetaan hei, Mursu sanoi, että sitä kiinnostais vetää Pemarilla tukirallia, niin jos me vaihdetaan kopterin siihen. Kai se kopterin tuolla saa olla. No joo. Joo, tehdään silleen vaan, että Pemari ja kopteri. Mihin meidän pitää hyökätä? Mä rupesin nyt kattelemaan, että todennäköisesti tänne baseen tulee kohti hyökkäys. Sä voisit ehkä sillä kopterilla käydä kurkkaas sillä varovasti. Mä joudun kyllä lopettelemaan, mulla on aamu viidelt herätys. Okay. I'm sorry. Oli kunnia. Oli kiva pelastaa teitä. Nyt me tarmaan kyllä teimme. Pystyy ampumaan porukkaa. No. Yritetään kattella. Ihmetellään. No. Kai mä sit vaihan siihen medikin rooliin tästä. Eikä sen on väliin, ne on luovuttanut meille, kato itsensä. Mä käyn nyt nopee kuselua. Näin on niin. Näin on niin. Jatkona, mitenkä sä oot pääsee pihalle, kun mulla on tehnyt niin tukevat trendsit? Tovisi kaikki kyyseen jossakin. Oho. Joo. Kylmästi vaan läpi. Joo. Eikä tuonne puua, että pitele mitä. Se voi olla, ettei sen palan ne vessiin tullakaan, sit kun on näköjään liikkunut poispäin sieltä takaisin.
Oi, täällä vähän tähyllä näkyykö tuossa Harkovkarun suunnassa mitään liikettä? Kuitti. Ja nää vangit. Olisi melkein yhden sektorin valtauksen ja tuu tekee sit Mäkimeen nukkumaan. Oho. Se taisi jotain löytää siellä. Toi on aika kaunista kattattua. Mä vaan huolettaa toi syöksy mihin se lähti menemään, et se toi ammut ohjuksi. Jos se tulisi altailu panssari ammuun, niin se ei olisi mitään mahdollisuutta ollut vetää syvuun. Joka se vähän ruppi näyttää siltä, että se ruppee niinku tippumaan. Sulla on yönäkö kiikarit päivällä. Hän on varautunut. Miksi se on niin iloinen, vaikka se on ollut sotavanki? Oho. Jaa, toki toiminut. Mä nousee, vittu näin nousee seisomaan. Jaa, niin ei nää tuu oikeesti. Mä vaan... Joo, joo. Määrit soinaan hyvimpiä. Ok. Ei, Rautamiekka kuolee NYT nyt. Channel switched. Jäikö sinne laskee niitä kirjaimia? Siinä on 5 erillistä kirjainta. 5 kirjaimella sen saisi niinku muodostettua. Jekku, jekku. Mitä? Kyllä mä siis tiedän, ettei immersio-sanassa oo niinku 5 tai 4 kirjainta, mutta ei laske, et kuinka monta eri kirjainta siinä. Granaatti. Jaha. Joo, joillain näillä tyypeillä on just joku NVG, mutta suurimmalla osalla ei ole. Et onneksi meidän ei tarvitse olla koko ajan varuillaan, että kuka näkee meidän pimies. No joo, mutta ei se tarvitse, kun niinku joku tulee johtaja sanoo, että tuolla mettikas puurajas, pistäkää sinne vitusti lyijyy. Joo. Haluatteko te plääniä täällä sitten, että mitä tehdään seuraavaksi, jos onks mus joku vigalue, ketä sä paikkaat? Sua just. Ai mua, onks mus joku vielä? Mustelmiin on Vatessa, ainakin. Vatessa kans vähän vielä. Joo. Mitäs toi Staroje... Fuel Station ja Staroje? Ei mun pitänyt nuo radiotornit hommata tuosta. No jos me vaan yksi sektori, jos joku on yhden... Se, mä, toi kuulosti ohjukselta, kun se sammutti moottori. Toi... Jos me yksi sektori vallataan, niin eikö se kannata joku isompi olla sit vähän? Eikä mikään radiotorni vaan, mikä valtautuu ennen kuin me päästään ensi alueelle. No joo. Saanko mä muuten potkittua botteja? Eiku niin joo, jos se haluaa joku... Quad management. Ja sit siitä valittet sen botia remove, painat ekaksi ja sit konfirmaat se sieltä alhaalta. Aivan kun se piti olla pihalla tuolla, joo. Minä äänestän Staroja. Ja Staroja Fuel Station, ja sieltä voi saada hyvät loppumähinät. Joo. Mietin, että 1, 2, 3, 4. Siitä on joku 400-500 metriä tohon headquartersille, että sieltä saattaa tulla vähän tulta sitten. Eli todennäkö me vallataan molemmat?
Ei meidän tarvitse headquarterisiin vallata, mutta tota, sieltä varmaan saatetaan ampua kumminkin. Niin. Jos sieltä kulkuneuvoja on, niin ne ainakin agroontuu sit. Mutta ainakin on Bemarilla ja kopterilla tekemistä. Niin no joo. Niin. No siinä voisi tulla kyllä vähän liikaakin mähinä, että voidaan ottaa joku muukin. Missä? Toi Staroi. Niin sitä mietittiin, kun siinä on se headquarters vieressä, että tota, et sieltä voi agroontua kaikki kulkuneuvot. Missä se Staroi on? Etelä, niinku alfalta ei enemmän siellä eteläspäin. Missä on designator patterit? Mä olisin enemmän huolissani tuosta Full Stationista. Eikö me mietitte katsoa, että ne molemmat olis vallannut samaan aikaan. Mut sit se räiskintä saattaa vetää sieltä headquarterseltakin vielä. Niin sit siinä olis kolme sektaria edestä. Jos jotenkin tuon täytyis vetäis, niin Retorni ja sitten Staroi headquarters. Mieluummin. Mut sitä just, että jos me siellä Radiotowerin mennään, niin me todnäk akrotaan sieltä headquartersilta. Juu, mutta sit siinä on se päinvastainenkin, että jos me palataan headquartersiin, niin me todennäköisesti vedetään sieltä Staroista taas kanssa. Niin. Staroja olisi alamäki. Niin, Staroja olisi kyllä alamäki, että siinä se. Mutta silti jos joku haluaa vaan, niin kuin, että jos ei joku jaksa kauan olla, niin tota, siitä tulee vähän liikaa mähinää sitten. Radiotorni. Missä helvetissä on designator batterit? Onko niitä erikseen? Ne pitäisi olla siellä plussas. Niin, pitäisikin, mutta kun... Sitten niitä ei ole lisätty erikseen sinne. Niin joo, kun ne pitää erikseen lisääkin sinne. Saatana. Pitää kertakäyttäiset laser-designaattorit. 2 minuuttia käytät ja tarvit uuden. Siinä saa arsenaali lähellä. Onko se vanilla vai Ace? Vanilla laser-designaattori, mutta Ace lisää siihen ne batterit. Niin, eli Ace. Käyttääkö se... Kyllä ne vanillassakin on ne batterit. Aijaa. Käyttääkö se jotain nappi... Käyttääkö se jotain hemmetin nappipattereja? En tiedä, kun siis mä... Mitä, kuinka osin kesti vieras, kun me testattiin tässä aluksi laseri? Joku 2 minuuttia, kun mä pistin sitä laseria päällä vai? Mä en tiedä, ehkä vähemmän kuin minuutti. Niin, ja sit mä laitoin sen... Mä katsoin vielä, että mä laitoin sen pois päältä. Pistin designaattori taskuun. Enkä ottanut sitä edes esille enää sit, ennen kuin mä laloin sitä... ilmatorjuntapanssari designeittaa. Sitten oli silloin batterit loppu sit. Darter kysymysmerkki. Mitä? Darter. No juu, darter toimis sit, kun meillä on näitä UAV-batteruitakin. Paitsi, että oliks meillä niitä terminaaleja. On. Aika paljonkin. Jostain syystä. Niin meillä on NATO-terminaali. Niin siinä oli se, joo, meillä on NATO-terminaali, mutta tota Venäjän tai CSATin darteri. Niin ne sovi yhteen. Me koitettiin silloin kerran. Ja se on sinne CIA-opsis ongelma. Mut siis nyt me ollaan Blue 4 jostain ihmissyystä. Mut toi, niin, mut toi darteri on silti, kato toi Tairan. Voidaan kokeilla vaikka nyt saman tien. Ei se maksa paljon mitään, niin... Ja mä otan sieltä sen UAV-terminaalin. Mun tuli heti kauhea hinku kiive tohon ton päälle. Maksinov. Millä en näitä pysty komentaa. Ja mitä? Siis mä pystyn kontrolloimaan tätä gunneria. Mutta en mä pysty... siitä. Mä en pysty antaa sille käskyi. Enkä mä pysty kontrolloimaan sitä driveri siitä, niin kuin sitä lentämään sitä. No siit saattaa jotain syytä, että se on Maxinormin nimellä. Jostiks se sen crew vai... Niinku millai sä ton sait? Mä katson noin kumpa nappia mä käytin, laitetaan siihen recycle. Niin siinä on joku matkustaja näköjään. Niin. Se voi olla, että mä ostin sen niinku... Mit? Maximov, millai se mahtuisi? Jumalauta. Maximov näköjään ihan niinku UAV. Ei sitä saa päättää, se on, se vaan on.
Se voi käskäsi tulos sen kuskin. Ei se anna mulle mitään bottia komennettavaksi. Mut siis siihen voi mennä, että joi gruppi sitten vittu siitä. Mutta antaako se sulle niinku high commandis tyyliin? Ei, kun antaa join group. Kun se on high commandis, jos siis antaa jotain. Ei se tota... Eiku niin mun pitää ottaa se... Become leader. Tästä on hauska. Hello, Leon. Hello Leonid. Miks vitusta on juttu? Maximov Mordsorov. Katotaas nyt tässä. Nyt sitä ei pysty connectaa. Nyt ei pysty connectaa siihen. Se saattaa sitten olla se joku väärä juttu. Niin sä käskit sen Machine Spiritin pihalle ja sit sä yrität connectaa siihen. Machine. Mut siis joo, se, tota, commanderi pystyy kommentaa sitä sit komminkin. Mm. Niin tota, se on vaan tehty sillä lailla paskasti sit. Mut olihan tuolla erikseen se UAV juttukin siellä ihan alas listalla, kun meni. Loppi. Niin, se pitää, voi olla, että se pitää olla se. Ehkä. En jaksa testaa, nyt ei kiinnosta niin paljon. ihan hyvin niitä ohjuksia tuntuu lentävän ilmankin. Meillä on muuten toi uudempi BMP unlockattu. Niin, saisinko mä semmosen? Se ei oo BMP, se on BMD. BMD, se... BMDssä ei oo alkannu, niin se on niinku tykki käsin. Mutta kyllä sekin siis hyvä vehi sekin. Joo. Joo. Hyi vittu. Se on erilainen vehi, mutta kyllä sekin ihan hyvin varmaan pelittää. Ja ne on itse käyttänyt niitä kertaakaan taistelussa. Mä oon kokeillut niitä paskempia. No ainakin rumia. No on Pemareistakin ne paskemmat aika hirveitä käyttää. No Pemareisinta toimii. Sillain. Joo, mä pidän breikin nyt. Voisi tekkiä. Oliko meillä jotain suunnitelmaa jo? No sinne... Niin, oliko meillä mitään suunnitelmaa? Radiatornit, kaksi niistä tuossa korkan ympäriltä. Joo, vai? Se voisi kyllä olla. Napataan ne kaksi, sit mä menen nukkuun. Joo. Siinä riittää hyvät mähinät. Niin joku. Mikä päivä sanoo herunta? Keskiviikko eikö, mutta muuten kyllä. Mulla tulee huomenna yksi asiakas 5.6. Mä oon joskus 3 aikaa kotona. Tai ennen 3. Haluatko sä huomenna tulla 3:00? Täys. Pitänyt vielä tarkistaa. Joo.
Oi juppe. Tai taistelussa, mutta sä et nää vittuakaan tuolta ja haluat turnautata, niin jos sulla on vaan niinku noi potit niinku jossain kombatissa tai steltissa, niin silloin ne pysyttelee tuolla sisällä, vaikka sä itse turnauttaisit. Kun muuten tässä safe ja aware-tilassa, ne vaan chillailee kans tos noin, hengittelee raitista happea. Mistä hän vaihtaa sen?
sä valinnut ne kaikki? Sitä mä kysyin, että millä mä valitsin sen. Se ykkösen vieressä oleva. Se on oletus. Niin mitä? Unit move ja unit. Sä oot, ja sä oot valinnut nimenomaan yksikön kaikki. Mä voin enää tota hemmetin pykälänappuja. Ja painaksä sen jälkeen 7? Sulla on 7 pindattu jotain muuta sitten. Voi olla granaattien valinta esimerkiksi. Mä suosittelen mun pindaan ne kaikki muut napit niistä numeronäppäimistä. Just kun ne kaikki 1-0. Se taitaa olla sellas malli, joka ei pyöri. Ja se voi olla, että se on semmonen, että se näyttää vaan mihin toi tykki osuttaa. Onwards my mighty steed. Et jääny ihan ton alle. Ei paljastunut. Tuos patas takasin. Tää vähän niinku juttu kesken. Lasten tarra. Ammattisotilaita, oma kaikki, oma kaikki. Ei vittu näet. Mennään me pata ajan. Ja. Vai, eikö sitä pysty tota, kiirenrullallakin valitteen? Onwards, my niitä ei. Ja mitä? Et ne on melkein kaikki siellä numeroitten takana. Aha. Vähän lujempaa. Eiköhän ne, ne ihan perus pikakomennot on vaan siinä. Joo. Joo. Okei. Okay. No mä katon nyt noita kommentteja. Suunnitelko on tehnyt jotain tekemistä tässä samalla? Joo. Onks korkas mitään sellaista, johon pystyis laskeutuu? Toi korka eteläpuolen pelto on kokonaan semmos, et siihen voi laskeutua. Selvä. Siitä mä en tiedä, kuin turvallista se on, kun siellä näkyy kartan mukaan jotain menovia. Tuskin on ollut yhteen. Siitä, miten Juku on niin läski, että se koko tankin peräpää painuu pohjaan ne joustukset. Ei. Laitatko sä murtomoottori pois? Oliks toi nyt kivasti sanottu? No eiks ammakarjat aika heavy duty oo? Mitä tohonkin nyt sit sanos? Ei siihen tarvi mitään sanoa. Itkemään menen, mieleni pahoitin kovin. Voi voi.
Löytyykö nappeja? Joo, kyllä. Ratkotaan noita vaan, kun toi bottien komentamisessa numerot on niitä lähinnä käytettyjä, niin tota Mursulla on ollut jotain muuta bindattuna vielä niihin defaulttina. Joo, mulla oli Aisista niitä juttuja. Joo, ei siis tule aika paljon niitä juttuja siihen päällä. Sen takia mulla ei aikaisemmin ollut toiminut toi tekoälykommentoiminen jostain syystä. Joo. Tai sen takia syystä. Mitä ei tiedä? Joo. Kevensin vähän tätä mun AT-loadouttia. Kun niitä raketteja pääsee niin harvoin ampumaan, niin samaan kai mulla vaan on yksi iso ja kaksi pienempää. Ja siihen, että olisi kaksi isoa ja kaksi pientä. Okay. Niin. Toi alert-taso. Sen takia niitä aikaisemmin oli tullut niin paljon sitä paskaa niskaa. Joo. Joo. Outoa, että meillä on vieläkään tullut nyt kapinallisia niin kuin meidän puolelta pelemaan. Saatto on tullut me jo. Eilen oli. Niiden tappamisesta tulee miinuspisteet tuohon, että ei varmaan ole. Selvä. Ne on harvinaisia. Ne on vaan tietyissä kaupungeissa. Tästä ne vaan tulee sinne puolustaisen auttamaan. Niin mä itsekin ajattelin, että se puolustus meni varmaan. Kyllä niitä hyökätessäkin pitäisi tulla, mutta se voi olla, että ne on vaan harvinaisia. Pitäis ja pitäis. No riippuu, että mihin hyökkää. Ehkä. No ainakin siellä ohjaus on sanottu, että niinku sektorien valtaamiseen. Mutta tota, mites joku näin Mursula edistyy? Joo, kyllä mä nyt vähän jotain sain. Mikä sulla on niinku puuttu? Mikä komento? Mä siis, odotas nyt. Kokeile uudestaan. Olit sinun 7 ja 8. Seittemä. Mut siis nyt niinku, kun mä painoin 7, niin se antaa ton valikon, joo. Joo. Mut sit ne on hetken aikaa harmaita ennen kuin mä käytän hiiren rullaa. Mikä vitu juttu se on? Joo, se on siis normaalia. Okei. Okay. Selvä. Se on varmaan se, että sä pystyt vaihtaa jotain. Valita uudestaan se on, jotain. Se on varmaan vaan tota Arman juttuja, että se tarkistaa se peli, että onko sulla oikeesti botteja komennettavana tai jotain semmoista niinku outoa. Tai teikö sä oikein valinnan, että se vaan vahingossa sitten tuo jotain outoa komentoa? Joo. Tai sinne päin. Ei ihan riit. No ei. Kyllä sillä sinne ylös asti pääsee. Tänäkin pitäis. Mut joo, kyllä tota tuolla Commanderilla pitäis olla tossa toi F-llä pystyy vaihtamaan niinku tohon tovilaukasemiseen. Eiku hetkonen, oliks se? Joo, pitäis olla Commanderilla toi tovin ampuminen. Niin okay. Tota, sen pitäis antaa ainakin kääntyillä sit, kun sitä tovii käyttää. Se oli joko F-llä tai plussalla miinuksella. Et se vaihtuisi tähtäinen niin oliks pyöreeks. Joo, katsotaas. Oikeastaan menikö se ampujalle sit? Se tovi myös. Eiku, mä muistan, että Commander ainakin lataa sen tuot laukaisemisen ja se niinku pakottaa sen kameran kääntymään, kun se sen tuon niinku laukaisemisen mukana, launcherin mukana. Mulla on hämärä muistikuva, että tuossa kannerepaikalla tuli se tuvilaukaisemisen, kun mä tähtäsin. No se saattaa olla siinä. Joo, se piti ihan loppuun saakka tota, plussailla. Niin, sit rupes pyörimään, et se niinku kaks viimistä oli NVG ja sit tota se normi tähtäys. Joo, okei. Okay. Siin on vaan sit antaa kattoa tota tykkimiehen näköala-aikana. Mulla on ne kahdon näitä pistoliammuksia. Eiku, mikä helvetti? Aako, hetkinen! Mitä? Mene reppua makataan, rautamika.
Ihan toi moottorisavu. Niin. Onks sulla näitä pistoli... ...sia mukaan? Onks sulla edes pistoli? On. Jes. Käytäksä sit? En oo joutunut käyttää vielä, et no niin. Pateja on no niin. Löytynyt aina. No niin. Eikö joku ammuskelee tuolta noita savujuttuja? Ei kai pistolia tarvi. Ei pistolia tarvitse kuvaa ja silloin jos joku erikoisempi ase, mitä ei välttämättä voi käyttää kaikkia. Joo, ja kun varmaan se on niin hidas vielä toi aseenvaihtokin, että sä et voi, jos sulla ase jämmää ja sä rupeat sitä unjämmäämään, ja sit tuleekin vihollinen jostakin, niin se arma vaan sekoo siinä, jos sä koetat vaihtaa asetta. Hmm. Olen sulla tämänhetkinen paino. 4238. 42 kiloa. Mikä sun... Jumalauta. Mä painan 17. Mikä sun rooli nyt on? Medikki? Joo, medikki, jolla on hiukan enemmän lippaa. Läski medikki. Mikä on ollut? Mutta joo, sitä pistoolia ei kyllä ehkä tarvi. Saisi vähän painoa pois. No, mä voin tästä koittaa, että mä heitän ton pislan maahan. Ei siitä lähtenyt kuin kiloja vissiin joitain. Ne lippaatkin varmaan siitä, kun et niitäkään tarvi. Mä luulin, että se automaattisesti. Ei, sulla on ne lippaat. Arsenaalissa osaa jo ottaa ne lippaat. 3958, ettei se siitä paljon laske. No on se kaksi. Paljon se oli nyt? 3 kiloa. Melkein 3 kiloa. No on sekin aika paljon. Saatana granatööriliivi. Ei siellä paljon yksittäiset asiat paina, mutta sitten kun niitä yksittäisiä asioita on 10, niin sitten sitä alkaa kertyä sitä painoa. Mutta jos Mursu sai ratkottua nämä tekoälyongelmat, niin sitten me voitaisiin lähteä liikkeelle. Saisit tungettua tavaraa vähän pienempään reppuun, niin itsekin paino putoaisi aika paljon, kun tuo itessä tuo Alissakin painaa ihan eleetisti. Niin... Koitettu, ei saa. Kummasti kaikki muut kuitenkin saa. Hmm. Muuten voisi tehdä. Otetaan niin. Toi reispaaminen rekka ja sitten toi kasi. Niin tuo helikopteripallo ne pystyy vaihtamaan ainoastaan, jos tulkit. Ai niin, siinä oli se. Joo, okay. Hyönnä kasku Ari, mut ne, jotka nyt on jalkaväkenä. Niin, minä pitää varmaan ottaa sen hemmetin rallia, mihin mä jätin sen. Niin se on tuolla puolella. Oliko sulla muuten Mursu toolkitti matkassa? Juu on. Jes. Ori. Joo, no sit joku sieni. Joo! No, jäs vittoni. No, moni. Mä
Ja tosiaan näihin radiotorneihin ei oikein oo mitään hyvää Overwatch-paikkaa, niin sä voit ursutua ja jalkaväen mukana vaan. Ui. Toivottavasti vaan ammutaan kohti. Vähän airtimea tuossa. Mhm. Ui, siinä oli puukat lähellä. Se oli ilkeä. Jäädä kuusin takana piilossa. Onneks mä ihailen tässä vaan tätä rautikseen täydellistä kyykkyasentoa. Niin notkeat polvet. Onks sun sieni väri smokki jos mukana? Ei. Jota smokki? Ei. Aha, no sä voit ottaa arsenaalis nimitti kai tos jänteis. Oko. Vuori nää tai kattis. Green smoke, out. Okei. Vihreätä smokki. Kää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 
Ei kyllä meidän käy kestää niin kauan. Kestää niin kauan, että tulisi saapua vielä. Right? Tää on tää yks trenchi vai? Mire smoke. Sä oot aika pitkälle mennyt, kun me ei kuulla sua etenä. Joo, meni siitä ylittää. Kohta tulee sektori aktivointirajoitus. Kannattaa ottaa korkeutta vaan joku 500 metriä tyyliin, niin ei ammu ne panssarit sua. Joo, mä näen radiotorni. Onkos mulla tuli vapaa? Kohan tuli vapaa. Lähetään vaan eteneen sitten. Me lähetään eteneen respawnilta. Kuitti. Kontakti edes. Jaha. Se lähellä te ootte. Sain, että sininen smoke on me. Sininen smoke. Ky. Sieltä sataa, saatana. Rangaistusta. Vittu, tää oli ihan niinku siinä yhdessä A10-klipissä. Mulla tuli enemmän mieleen se Venäjän sotaharjoitus, missä ne on handit ampu vahingossa omia. Sataan. Mua sörpressata.
No vittu, Pate maas. Alas senkin ääliö! Tää mun ukko yhtäkkiä vaan möinänsä. Noustaan, pystyy! Vaikka mä käskin sen menee alas. Toi, päässä paikka. Sitten torso. Pemari, vois tulla tähän meidän viereen. Toi. Meitä ammutaan sautista ja kova. Sitten pulssi. No eipä tietenkään. Mä tein aika hyvin hitti. Joo, oli taas muuta. Technical difficulties mä tulin. Joo, etkä pätevä aika kunto, en mä niin hieman hittiin jättänyt. Joo. No sijaan ei pysty auttamaan sua. Joo. Pulssi. 106, no mä, niin, Sam. Heti kun mä haikkaan sulta keskikehoa, niin nyt herätys. Jaa, sieltä tuli sitten sukupää. Joo, otas tosta vielä vähän morfiini. Thanks. Toi. Joo, mä laitan morfiinit sulle vielä joku. Hitto, kun ei saanut oikeestaan klipit alteen, kun... No, mä kaivoin... Sukrossa LMGllä ja oho, sit heillä... Helvettiin sataa vihollista niskaa. mä vielä tota kaivoin trenchiin, niin mä en nähnyt sitä rakettia iskuun kunnolla. No mä näin jotain, et sit kun mä saatan rekordin YouTubeen, niin te näette sieltä edes jotain. Totta, voitais siirtyä vähän tonne Southiin päin, niin nähdään näitä kuusten taakse jotain. Juu. Ei niin, se hiton mikrodakiiri. Noin. Kaikki on pystys, joo. Niin joo, täytyy pistää puheen täysin. Ajan sä näet se vissiin. En näe. Ai, no, mä pammun. Tos. Just kerkäsin näkee. Siellä menee jätkällä tulla kaukana saapuista sen mäen päälle. Näköjään... Mä näin siluette. Mä vaihan tästä pitempää skope. Tippu. Toinen. Siellä on vielä kaksi. Ootin, kun mä osun maista. Yksi tippu. Vittu se! Yksi niistä heräs. Jaha, klik. Onks se rauta hitsää, mut mä otin osun. Ok, mä tuun. Tästä pikkusen suojaa. Noi. Torso bandage. Hienoa. Ja sitten jalkaa. Käy. Thanks. Missäs joku? Tässä! Ihan vieressä. Tarvii kysyä, kun ei vähäkään kuulunut. Ei unohdu taas johonkin. Joo, mennään vähän eteenpäin. Sammutaanko teitä vielä shoutista? Satunnaisesti jotain. Kuulostais Southwestistä enemmänkin. Joo, eikä pääasiassa ei oo meihin kohdistettu. Toi oli. Joo, välillä. Pääasiassa ei oo. Mä luulen, että koittaa... Itseasiassa toi taitaa Bemari, joka ampuu tuolla. Se voi muuten olla. Tehdäänpä trenchi tähän. Laita sää käyntiin. Tää on aika paska paikka, tää trenchi. Mennään vähän tällä pitemmällä, siitä näkee. Heh, no mennään sitten. Tänne trench, mä löydän. Tää on parempi paikka. Mäpä teen. Taiputtaa sampuneen lasin läpi. Aivan trenchin tähän. Rip. LMG laatta. Feeding the beast. Juu, todellakin. Tää on hyvä trench. No joo. Ei pitäis pahemmin vihollisia löytää. No aika hyvin me ollaan aika sektoria vallatettu täällä miesmäärällä. Joo. Voitais vilkkuu tonne, missä Bemari on. Tai
niinku lähemmäksi ylipäätään, kun Bemari siellä kumminkin tykittää, niin... Mä heitän vaikka oranssia smokea meidän lokaatio, jos me mennään tossa puiden läpi. Joo. Joo, ja mullakin on 5 sinistä. Niin jos tarvitsee viskoa smokea, niin kyllä löytyy. Oli, sieni maassa. Jaha. Mä et... Oranssi smoke on sitten meikäläisiä. Suoraan päähän osu. Ja iso reikä vieläpä. Me ollaan täällä kuusi SS, niin ettei tänne ammuta. No niin, vahinkoja. Kuussi. No ei yksi PMP siinä mettäreunassa. Kuuluu venäjän kieltä. Sautista. Joo, mä olen joku aukean reunassa kyllä. Joo, mä näen sut. Näetkö sä meikäläisiä missä suunnassa musta? Takavasemmalla. Pulssi. Joo, en ollu ampunut sitä teitä. Joo, tarvitsee lisää CPR. Sun etu oikealla siellä radiotornin toisella puolella populaa. No ne, jokas nyt on pulssi. No ne, 114 Sam, joten aika herätä. Saatis kuulu sitten puhetta. Mä en nähnyt sen kyllä täällä. Antaa, että mulla on vasemmalla puolella. He jalkaväen edessä jotain. Tää siihenkin pystys. Itellä ei oo kyllä näköyhteys. Sekin on mahdollista. Vaan että on ryskipuhetta siellä. Jumalauta oli... Sienimaassa. Joo, päähän ja käteen. Mistä vitusta se kuuluu? Mä väittäisin, että suunnasta 206. Hei, takaa. Juu, ihan sekka. Mä tarkastan bussi. Mä ojaan itseni ojossa ja paskin. Juu, 8 hard traten, no niin. Sit aika herätä taas. Tees se niin sienelle noin ikään kuin. No niin, no joo. Mä en vaan pääse eroon siitä luotimagneettiudesta. Doi. Voisi ottaa sit kans vähän tota saliini itteeni. Joo. Täällä olis vielä yksi vihollinen jäljellä ainakin. Kulostaus olevan vestis. Joo, paikka ei ole säänemänna se saliini. Joo, boy. Westissä on vielä jotain jalkaväkkeä, mikä ammuskelle on siellä antautunutkin, mutta... Northwestissä susta vai? Joo, eiköhän tuo paranna asioita. Tornista Northwestiin. Eiköhän. Edetään sit tuon tornille. Että siellä on vain Westissä 7-2. Toista. Näyttäis T72-selttä. Kaukana sautissa. Jaa. Okei, kaukana. Wow! Sitten tuntuu aika pahalta. Toinen näyttö on 60, mutta tästä pelaamisen. Mulla on vieläkin näitä 60 Hz pelle näytti. Ei niissä mitään vikaa, jos niissä... Tai se saa disabloitua. Jos niitä haluaa käyttää, niin siitähän käyttää. No tässä mun läppärissä sattuu olla 120 näyttö, mut tää näyttis harvemmin jaksaa vääntää sellaisia frameja.
Joo. Kauhean monta numeroita on jutuismista ja puhutta. Mä en niinku ymmärrä yhteen mitteen. 120 hertsiä. Tämmöstä. Ja sitten on jotain jaksaa ja kaikki. Kuhan meidän heloita on. Tarkin siihen malliin, voi olla. Mitä se tekee? Tekoälykin kyllä käyttää aika toisi paljon autohoveria. Onko meidän fobi tossa suunnassa? Oh, okei. Okay. Se laskeutuu vaan pukiin. No ei siellä enää oo vihollista. Joo, lähetään juoksemaan takas rekoille. Joo. Me lähetään juoksemaan takas rekoille. Ai niin joo, niin perin. Joo, tää on tämmönen kätevä vehe. Oi jumalauta. Nyt on luksusta. Luksusta, mä olin just kanssa sanomassa. Tulkaa tähän päälle, pojat, niin sit on paljon. Töööö. Mä voin sinnekin mennä. No, tulkaa nyt. Nyt on. Oota, hauta hetken, älä jää vielä. Haluat? Yes. Jee. Mistä on täällä katolla? Täytyy. Ei oo paikka edes. Oi, siellä on luksus. Tää on ensimmäinen, joka räjähtää. Joo, se on kummallista, että sit kun istuu tässä edessä, niin ei pysty käyttämään asetta lainkaan, mut sit kun istuu siellä perseen puolella, niin pystyy. No mä en pysty tässä. Miten lähekkäin me oltiin istutaan? No aika lähekkäin. Kun jalkaan on tukissa. Mä oltais voitu käyttää tätä vaan ton gasin sijaan. No niinpä siis niin. Sitä mä yritin jossain kohtaa sanoa, mutta kun ei kenelläkään käy. Ihan mä sanoin. Mä olin tottunut siihen T90, että mä en muista edes, että meillä on joku vilkku ja kuljettaa miehistöä. Sen takia mä sen tota PMT tuomaisin, kun siinä on isompi kuljetusboksi sisällä. Ai jaa, en mä tiedä. Ja se ampulla. Mitä tälle on tapahtunut? Joo, se näyttääkin vähän siltä, että se saanut osumaan. Hei, tuuks sä mursu korjaa ton respawnirekan, se on mennyt paskaksi. Okei. Aha. Mitä sillä on? Se on niinku siihen on ajettu päin tai jotain. Tai ammuttu raketilla johonkin lähelle. Jos mursu korjaa, mä vaihan rengasta sillä. Mihinkäs? Ei siinä oo ku se. Vai? Siinä on moottori paskana ainakin. Onko? Itseasiassa mä tarkistan, että onko siinä bensaa. Aha, jos on, tosta... on siinä. Tää ei anna muuta jotenkin. Vuotaa vähän fueliin ja tota... No mä... Kyllä se jostain täällä löytyy. Onko se liian lähellä trenchiä ja sitten siis päätti glitchata? Ei se kyllä ollut. Mä jätin sen aika hyvä väliin. Siis voisiko se olla mahdollista, että joku niistä sun hylsyistä lensi ohitte, kun sä ammuit tänne Northeastin suuntaan kyllä jossain kohtaa? En mielestäni ampunut, mutta en kiellekään. Ainakin siinä ihan lopussa sä ammuit pari laukausta tänne, niin... No se voi... What about monen... thing in the sky? Ota mä repairan tän puoltaankin, et nyt aja saatana. Mun mielestä ohjuksia ei kyllä ammuttu tänne päin. Ehkä joku... tässä vaan armat kävi. Se voi olla mystisiä asioita. Joku te gassi, niin tää on ihan koskematon. Niin se on outoa, että se niinku... Luulis, että olis liikkunutkin johonkin, jos olis glitsennä jotain. Näyttääks se vielä punaista? Hei, nyt on kaikki ok. No niin, nyt runkokin näyttää, ettei siihen osuttu. Onks siellä kukaan takana? Ei varmaan. Jonkun auton kyys. Saanko he lisää suolaa? Joo, ei siellä oo kettä. Onks sä joku kyyris? I'm the rider. Aivan, ok. Mä pistäisin laikkaan. Niin, me aletaan katolla tykissä ja mä annan silti sulle saliini. Light finds a way. Joo, no niin. Tulta tulee Nortista päin. Joo, tää on niin kankee kääntymä. Nortti, Northeasti. Joo.
päiväkseen trendissä. Eikö mä kiikaroin nyt? Te ohitettiin äsken. Ai. Saiks sä ne? Yhden kyllä. Ei se varmaan enempää ollu. Jatketaan vaan matkaa sitten. Ehdeekö saamaan valmiiksi? Ehdi. Kato! Kato! Leijun vaan. Hyvä. No niin on. Valta. Tästä ei koskaan tiedä, onko tätä rehtävää. Vai mikä lukkaa. Tää aina vielä on. No mä ajattelin, mikä tuo surina on, mutta se on tuo meidän pemaari tuolta takan. Tonne on muuten sitten ihan vittu päätä, että hyökätä tonne radiotowerille. Kuis niin? Se on hyvin pitkälti AG-tä laakeeta. No, on aika vaikea löytää mitään sopivaa reittiä. No, meillä on Bemari, joka voi pehmittää. Ja Dredge. Ja Dredge avulla se viimeksi meni. Paris bodylista. Joo, me ollaan paljon paremmin pärjätty nyt, kun ollaan näitä trendsejä käytetty. Tää voit tulla sieltä eteen kuitenkin, sit kun pääset ylös mäkeen vaan. Juhu. Joo, sä voit murto mennä edeltä. Tää vähän liitali seutuu meille kulma. Emmi lähestyy radio... radiotorniin. Jalkaväki siinä avoimella. Joo, Bemarin takana. Selvä. Oi oi. Mä tässä mietin, että onko se ollut, meillä ei ole sitä trenchia.
aika hyvä paikka. Pakitanpa B-maari vähän. Lensi raketti sun yli tässä äsken. Juu, huomasin. Jaha. Pää on päällä. Ei me päästy ees alueelle. Niin pemmi meni sen. Hetkone, Juku, anteeks mitä? I'm using the new camouflage. Onks mä niinku maan sisällä tai jotain? Pysypä siinä. Joo, sä olet silleen, että sun silmät ja osa repuista näkyy ja suurin osa pyssystä. Joo. Vittu mä menisin justiin samaa. Tiedät Trinchikin siihen. Mitä nyt sit tapahtuu? Oh no. Onko se nyt kokonaan hautautu sen? Joo, keskellä sitä. Ei näy mitään. Joo. Nimi näkyy joissain kohtia. Pääsetkö sä pois sieltä edes? Jos siellä vielä napsu. Me pelleltiin vaan täällä. Okei. Ja tuolta. Ei muuten. Yks hauska juttu. Saasko te veippaatte? Otappa tuo granaatti. Käteen. Joo. Yeah. Oh no, yeah, did it. Ja voi viiä toisten käsistä. Eli ainoastaan silloin, jos se on niinku kertaalleen niinku heitetty tai kuukattu. Niin. Jos mitä tahansa, mitä voi poimia maassa tolleen. Niin. No, mennäänpä takaisin sitten. Mut mä hän disconnectaa tässä vaiheessa. Joo, mä yritän katsoa enää. On ollut kunnia. Hyvä. Torjonakin vilkkuu punaista, mutta mikään ei ole vielä ampu. Au. Au. Joo, ei kai siihen sit. Juu, moo. Hei. No, jääks tänne? Ai niin, joku. No. Se antaa sun näköjään. Radiotornin vestipuolella. Saaks sä haettua se femari? Juu. Okay. Mennään me sit vaan autoille päin takaisin, kun saatte itsenne vaikuttua. Let's go. Ja kyllä helppoi kohtei, kun meillä on kopteri ja sit meillä on tommonen tuo puolitankki. IFV. Hmm. Mikä on seuraava paikka, mihin meni? Meillä on vaan kolme jalkaa väessä. Joo, ei oikein voi nyt pitää kahta vehikleä. Regroupataan Fobilla sit. Puitti. Taas yksi siviilikuva. Joo. Menoks. Nen. Joku hyppii auto yli. Joutuu jousitukse kovilla. Jep. Ei oikeassa elämässä auto varmaan näin isoja ilmalentoja kyllä kestäisi mitenkään. Voi kyllä ja vähän on. Juu, täällä kaahataan. Pistetään tuo... Hetkinen... Mitkä nää oli? Sanoin, että kevyttä 150.
hetkinen. Pistetään jouse koville ajella 150. No armeija vehke saattaisi sijättää vähän paremmin kuin That's how accidents happen. Kumminkin tarvitsee... Kun räjähdys jostain pohjoisesta päin. Auto, ei ollut tämä auto. Mua ammutaan jollain. Toinenkin räjähdys. En tiedä, nuo hyppyt oli kyllä niin iso, että en tiedä, riittääkö tuokaan maailmaa. Mä menen mettään piiloon. Semmosse. Se on aika raju paakaus. Sä oot. Juu. Just kerkesin lähtee tuolta radiotornilla. Varsinkin jos tietää, että nämä autot on vissiin, olisikohan näitä kevyesti mitenkään panssaroitu vähänkään, että nuo painaa itseäänkin aika paljon, että... Kyllä, ja sit kun pistetään hiukankin panssariin, niin se painaa sit vielä lisää. Juu. Et kyllä mä luulen, että näissä panssaroiduissa on vähän paremman jouse kuin panssaroimattomissa. Ne ampuu varmaan tuolta Armory Alphalta, siellä on aika kova keskittymä. Tiennekö ainakin PTR siellä Alfalla? Ääniefekti. Mikä sä oikein ammuit? Leiri. Aa. Näkyy menevän tuossa, jos se näkyy sulla ees. Aa, nyt näkyy, kun tuli pilviä alta pois. Sattuisko se alle raketti heiti, niin RPG, joka sua ampu? Voi olla. Mennä mä ammuin tuot Korkan Northwest puolelta yhden AT-miehen. Aa, okei. Okay. Hetkinen. Toimiiko tämmönen? Ja voi lukittaa. Tuleekohan tolleen varautus, että mulla on lukitettu apua? Ei varmaan. No. Kyllä se radarissa on. Se tulee vasta varmaan. Sitten kun mä alan aukasin, niin sitten ainakin tulee ilmoitus, että en mä nyt viti ampua. Ja kyllä se mun mielestä radarissa näkyy, että tässä on jotain. mut niin näkyy kaikki noin muukki ajoneuvot, missä on niinku ihmisiä sisään tai botteja. Nyt ei pysty lukittaa, onko se liian lähellä? En usko. Ei se vaan. Siinä on minimietäisyys siinä ikossa. Joo. Pari sataa metriä. Poista laskeutumistelineet. Poista. Poista. Tolle kopterille vaan sanoi, että muistaa laskeutumistelineet. Joo, enhän mä mitään sellaista unohtais. Tän takia mä tykkään käyttää eri radiokanavia. Että ihmisellä mene sekaisin, koska niille puhuta. Mm-hmm. Joo, mä voisin varmaan lopettaa kanssa. Mm. Joo. Hei muuten, jos sä nyt ihmiset haluaa myös lopettaa, niin kerkeisikö sä laittaa niin se servo, että sä olet mörsäri. Mä voin laittaa sulle sen missu. Joo, laita sen missu. Kyllä mä sen voi tänne sit laittaa, jos sä ottaa. Juu. Laitat sen takaisin sit muokattuna. Joo. Laitatko sä ne UAV-batterit kanssa samaan? Joo, mä laitan kaikki, mulla on. Mä panin sen sinne listaan tietystysä. Tää vaan käy hakkeen se nimi sille. Joo. Ne voi valittaa sen vaan siellä listassa Ctrl-C, niin tota... No niin, mä oon tehnyt tässä aika monelle mullekin itemille. Joo. Joo. Mä
ensimmäiset 40 silloin, kun mä koitin kasaa sitä arsenaalilistaa, niin ja ensimmäiset 48 kirjoitin jo. Sitten mä taisin sieltä, että tuonne, voisikohan tässä painaa Ctrl C:tä? Ja voi, oi saatana. Se oli aika paljastus sitten, että mä olisin voinut koko ajan tehdä näin. Mitä olisi voinut tehdä? Arsenaalissa Ctrl C:llä voi kopioida niinku sen tota itemin nimeä, sen niinku koodinime. Ja itse asiassa, tiedätkö sä, kun mulla on noissa Zeus, missä olisi ollut niitä siviilejä ja siviiliajoneuvoja. Mm-hmm. Mä oon niittenkin ne classnameit aina kirjoittanut manuaalisesti. Joku niinku 20 siviiliä ja joku 30 siviiliajoneuvoa. Mä oon nekin kirjoittanut aina manuaalisesti siellä listalla, kun mä olisin nekin voinut copypastella. Mihin listan? Niinku semmoseen listaan, mistä se arpoo niinku randomilla, mitä se spawnaa. Se skripti. Mukava. Siinä on meillä tommonen. Tsemmatti. Meillä on 155 jo intteli. Ja sitä se tarkoitti, kun mä olen luullut, että se on niinku joku yhteispointti noista vallatuista. Se on se. Niin. Meillä on positiivinen prosentti laskenut. Joo, kun äsken vähän siviilejä kuoli, kun kopteri vähän mässätti. Tuleeko niistä penaltia nykyään taas? Siis siviileistähän on koko ajan tuollut. Niin, mutta mä meinaan, että eikö se otettu yhdessä vaiheessa vähän pois siksi, että koska niitä... Joo, siis se oli 5%, nyt se on 2%. Se on sen verran kumminkin, se on vielä olemassa. No sittenhän se on hyvä, että se on vielä olemassa. Joka kerta, kun se lukee se teksti. Joka kerta, kun se lukee se teksti. Sinne rakennukset, pantiinko ne pois? Ne on pois, joo, ne on pois. Niistä ei ole tullut näkynytkään mitään ilmoituksiakaan. No, jos sieni tästä lähtee, niin pelataanko me sitten vai lähetäänkö mekin? Mäkin ajattelin sitten kyllä lähteä salkalle, niin vähän porukkaa. Kellokin on yksi. Mulla sattuu niskaankin. No, se on ei kai siinä sitten. Ajoneuvojen vetäminen on vähän sitä, että tulee nojattua lähemmäksi, että näkee paremmin niin kuin niitä pikseleitä. Siellä kaukaisuudessa. Mä otan aina olennon asennon ajoneuvossa. Mitä vieras? Joo, kun siinä tulee vähän lähemmäksi mentyä, kun ei näe vittu mitään. Joo, varsinkin jos niin kuin jossain näkyy joku yksi pikseli termaalis, sit pitää niin kuin katsoa, että oliko se niin kuin tyyppi vai käärme. Joo, itsekin huomannut samaan kuvi noita ajoneuvoja ajanut. What? You guys have been getting thermals? You guys are getting paid. Mut joo. Mitä haittaako, jos ostaa semmosen, miten tuonne on toi? Minkä? AMD. Ei haittaa, kyllä meillä resursseja tulee koko ajan siihen malliin. Hei Pate, onko sä se tupannut noin nykyiset konvoit? On. Tuleeko näille vanhoille fobeille enää resursseja? Siis... Vähän sen toin kumminkin tuolta Charlilta niitä ylimääräisiä tänne, että niin on sitten tarvittaessa ne Bravullekin. Semmoisen voisi laittaa, että joka fobille tulee yhtä resurssia niin kuin yhdestä tehtaasta. Joo, onko meillä ne sen verran tehtaita jo, että voisi niin. Laittaa, joo. No, silloin mäkin vaihdoin siellä Maltenilla siinä loppupuolella, että sitten kaikkialle voi ostella niin kuin vapaasti. Hei Rauttis. Mä kahto mitä tuolla, juoksepa sinne. Häh? Siellä on tuolla, mä panin tonne säkkien nurkalle yhden yllätyksen sulla. Saatani on melkein arvat. Se on muuten aika jysäri, Juho. Melkein piti varoittaa, että se on aika jysäri, mutta eihän sillä mitään väliä, koska me lähdetään pystyyn. Mä arvasin. Näikö sä ees sitä? Se oli aika selvällä paikalla tuossa. Miten helvetissä sieni ei ottanut tämän makeen, mutta mä otin. Mä otin tämän makeen. Mulla on jalat paskaa. Kattokaa miten paljon mä otin. En mä siellä nähnyt mitään. Tuurista kiinni. Sulla ei oo armoria, sulla on vaan toi karrieri.